huomenta kaikille. Mahtavaa, kun olette kaikki paikalla täällä Bilotin integraatio aamiaistilaisuudessa. Mun nimi on Ismo Piispa. Bilotilla 8. vuotta vastaan käytännössä Microsoft-liiketoiminnasta. Se käytännössä kattaa muun muassa tämän integraatioliiketoiminta-alueen, johon tänään paneudutaan. Mutta sen lisäksi aika paljon mun kaverit liikkuu täällä modernin sovelluskehityksen rintamalla, josta erityisesti Okko on hyvä esimerkki Suomessa. Ei pelkästään teknologioista, vaan myös siitä, että miten tämmöisiä tekemisiä pitäisi hallinnoida, ja katsotaan tänään siitä sitä integraatiovinkkelistä, miten se nyt sitten siihen tekemiseen liittyy. Mutta myös masterdataa ja aika monia muita yritysjärjestelmien kuorutusta tehdään runsaasti. Lyhykäisesti saattelua tähän tämän päivän aamiaistilaisuuden teemaan, niin tämä ei varmaan kellekään tule hätkähdyksenä, että sovelluksia tuntuu tulevan kaikkialta. Business on herännyt sanaan digitalisaatio, jonka uskallan tänään sanoa ääneen, vaikka moni haluaisi ehkä jotain muitakin sanoja käyttää. No, mutta kuitenkin kyse on siitä, että asiakkaat hakee kilpailuetua uutta liiketoimintaa rakentamalla, automatisoimalla tiettyjä asioita. Ja tietysti sovellus on se yksi lopputulema siitä, mitä loppukäyttäjä työpöydälleen saa. Sitten toinen asia tietysti on se, että dataa syntyy jatkuvasti runsaasti, sitä pitäisi pystyä hyödyntämään, jakamaan. Data mahdollistaa tietysti uusia liiketoimintamalleja, mutta kaikki tietää, jos data ei ole kuralla, niin mitä siitä sitten tapahtuu. Ja trendihän on se, että kytketään kaikki, tai kytketään ainakin paljon enemmän kuin aikaisemmin. Edelleen pysyy legacy-järjestelmiä, joista kannattaa pysyä kaukana. Mutta millä tätä kokonaisuutta sitten hanskataan, niin tietysti integraatiovälineet, integraatio, governance ja teknologiat siellä on se, jolla me liitetään tietysti tämän päivän tilaisuus sitten tähän kokonaisuuteen. Eli integraatiota ei pelkästään kuulu tehdä, pitää tietää mitä tekee, pitää pystyä hallitsemaan kokonaisuutta ja siinä me sitten autetaan sekä nykyasiakkaita että toivottavasti teidän kanssa päästään sparraamaan, mitä teidän bisnekselle voisi olla tästä etua. Ne, jotka on Bilotilla eka kertaa, niin Bilotista lyhyesti, niin ensinnäkin me ollaan 11 vuotta vanha yritys, noin 120 henkeä, vaihdetaan noin 15 miljoonaa liikevaihtoa. Ja tämän toimiston lisäksi meillä on konttori Puolassa Poznanissa, mutta valtaosa väestä täällä. Eli ollaan hyvin suomivetoinen yritys, mutta ponnistetaan kansainvälisille markkinoille sekä meidän tuotteilla että tietyillä kärkiosaamisilla. Ja toi termi digitaalinen asiakas tuolla ylhäällä on se, mistä me puhutaan paljon. Eli meitä kiinnostaa kovasti se, että mitä meidän asiakkaiden ja heidän asiakkaidensa välillä tapahtuu. On se sitten markkinointiautomaatiota tai sitten asiakashallintaa, sähköistä kaupankäyntiä, portaaleita, kenttähuoltoa, field servicea, projektiliiketoimintaa. Ja sitten, jotta me pystytään asiakkaita siinä auttamaan, niin meillä on paljon tietysti teknisiä kyvykkyyksiä ja liiketoimintaratkaisuosaamista. Ja integraatioalue on yksi tietysti hyvä esimerkki siitä, eli jos me puhutellaan asiakkaiden niin kuin liiketoimintaa, niin me ei mennä teknisillä termeillä, mutta meillä täytyy tietysti olla sitten vahva integraatioosaaminen taustalla, että me kehdataan puhua näissä tilaisuuksissa näistä asioista. Ja tietysti monta muuta esimerkkiä löytyy sitten, mitä konepelin alta löytyy. Onko Bilotista tai muusta tähän asiasta erityisempiä? Jutellaan vaikka tauolla lisää siitä, että missä kaikkialla liikutaan. Tilaisuudesta lyhykäisesti, niin ensinnäkin nyt ollaan päästy alkuun. Laitetaan kohta oikeita asiantuntijoita tulille. Kehtaan väittää, että lauteelle on astumassa omien aihealueidensa Suomen kovimmat osaajat, eli Esa Vanhanen Varho täällä vasemmalla puolella, Mr. Sovellusintegraatio Finland, sanoisin. Sitten Okko Oulasvirta täällä, sovellusarkkitehti, ja nyt tänään erityisesti pääsette näkemään väläytyksen siitä, että mitä DevOps-maailmassa, eli no, ketterä kehittäminen, siihen liittyvät käytännöt, välineet ja niin edespäin, että miten
miten näitä asioita sitten pitäisi reaalimaailmassa teidän monitoimittajaympäristössä pystyä hanskaamaan. Paikalle on tulossa jossain kohtaa myös Microsoftin edustaja Aki Hirvikoski, eli hänen kanssaan voidaan jumpata sitten vähän sitä, että jos haluatte päämiehen näkövinkkelistä kuulla, että miksi bilot ja miksi nämä ratkaisut on relevantteja, saatte yhteyksiä vaikka omiin asiakasvastaaviin ja sitä kautta, jos siinä kaipaatte apua. Sitten teille jaetaan jossain kohtaa kyselylomakkeet. Tarkoitus ei ole käyttää niitä postimyyntikatalogien välitykseen, vaan hakea palautetta jokaisesta meidän tilaisuudesta. Ja jos näette esimerkiksi, että teidän talossa on joku, jonka pitäisi kuulla sama viesti tai samasta viestistä, vaikka liiketoimintalähtöisempi variaatio, niin kirjoittakaa se please sinne. Kaikkien vastanneiden kesken jaetaan sitten mainio viinipullo täältä näin. Toivottavasti kaikilla on oikeus vastaanottaa, ettei tule lahjustapauksista tutkinta-ilmoituksia. Ja muilta osin, niin käyttäkää vapaasti kahviantimia, tuolta löytyy virkistystiloja. Mutta annetaan tässä kohtaa lava sitten Esa Vanhanenvarhon johdolla eteenpäin. Hyvää huomenta minunkin puolestani. On tosiaan niin tällainen pieni integraatiotausta itselläni, eli 19 vuotta ollut näissä hommissa ja suunnilleen uraa alkuvaiheessa pääsi tekemiseen erään tällaisen suuren suomalaisen kauppaketjun integraatiokuvioiden kanssa, että nähnyt siellä aika tiukasti sen, että mitä oikeasti on kriittinen integraatio, että jos homma seisoo, niin se tarkoittaa sitä, että kauppojen hyllyt tyhjenee. Ja se on ollut sillä hyvä lähtökohta, mistä on ollut kehittää sitä hommaa, että on nähnyt kaiken ja ollut mukana suunnittelusta ylläpitovaiheeseen kaikessa mahdollisessa. Ja toi viimeinen 12 vuotta mä oon puuhailu enemmän täällä niin kuin Microsoft-puolella ja BizTalk luonnollisesti se päätyökalu ja nyt Azure tullut siihen lisää. Ja toisena puhujana meillä on sitten täällä vielä Okko Oulasvirta. Ihan lyhyt esittely, Okko varmaan voi kertoa sitten itsekin lisää, mutta on tosiaan niin Microsoft-puolen arkkitehtejä, nimenomaan niin kuin sanoin, että nämä sovelluskehitysvälineet ja sitten tämä DevOps-kulma, eli miten oikeasti näitä hommia softan elinkaarta hallitaan, miten tämä tehdään hallitusti, kaikki näiden palvelujen kehittäminen. Mutta mennään itse aiheeseen, ei jätetä näihin niin paljon. Eli aloitetaan ihan siitä, että mitä maailmalla tällä hetkellä on tapahtumassa täällä integraatiopuolella. Ja tässä kohtaa niin kuin oikeastaan tuolta keväällä tämän Microsoftin Integrate-konferenssissa oli sellainen aika hyvin tiivistettynä asia. Eli muutama avainpointti, mistä ihan ylivoimaisesti on se, että SaaS-järjestelmiä, eli kun ostetaan sovelluksia pilvistä, niitä tulee koko ajan lisää. Ja niitä ostetaan, yritykset ostaa yhden järjestelmän tuolta, toisen tuolta, ja ne on täysin erillisiä. Meillä alkaa olla kaikki järjestelmät ihan niin kuin eri paikoissa. Sitten meillä on vanhoja on-premise-järjestelmiä ja jollain tavalla ne pitää saada juttelemaan keskenään, vaikka voi olla, että niissä on hyvin erilaisia tapoja integroitua. Osa juttelee web-protokollien kautta ja osa ei ymmärrä kuin vanhoja tiedostojärjestelmiä. Sen jälkeen hybridimaailma on todellakin se, eli jossain kohtaa oli Microsoftin viesti oli suurin piirtein se, että kyllä kaikki tulee menemään pilveen. Siitä peruutettiin, mikä oli ihan järkevää. Eli tosiasia on se, että kaikki ei tule menemään pilveen. Meillä tulee jatkossakin olemaan varmasti jo ihan lainsäädännöllisistä syistä osa tiedoista ja on pakko säilyttää omissa järjestelmissä, eikä niitä haluta siirtää minnekään. Vaikka pilvi olisi kuinka turvallinen, niin voi olla liiketoiminnallisia syitä, että ei haluta ottaa pienintäkään riskiä. Ja toisaalta sitten ei niin kuin lainsäädäntö esimerkiksi salli sitä, että viedään joitain tietoja rajoja ulos. Tai sitten EU-alueella näitä pystyy vähänkin liikuttelemaan, mutta on pykäliä. Eläkepuoli esimerkkinä, missä olen ollut toimimassa, missä on hyvin tarkkoja pykäliä siitä, että mitä näitä järjestelmiä kasataan. Mobiliteetti ja IoT. Laitteiden määrä kasvaa vielä, eli se ei ole pelkästään se, data haetaan monista paikoista ja eri tavalla, eli ei pelkästään tuoteta järjestelmissä näissä niin kuin applikaatioissa siellä pilvessä, vaan sitten sitä myös käytetään hyvin erilaisia tapoja ja tulee koko ajan lisää. Business haluaa keksiä jotain mobiileja järjestelmiä, millä päästä sinne dataan äkkiä, myyjien pitää saada jollain kännykkäsovelluksella kaikki hommat tehtyä.
toinen suunta toimii myös, eli IoT:n puolesta meille myös tulee dataa hyvin erilaisista lähteistä paljon eri tavalla, ja sitä pitää pystyä hyödyntämään, ja sitä tulee sieltä niin kuin omista liiketoiminnoista, mutta myös kumppaneilta tai kumppanien järjestelmistä voi aivan hyvin olla, että dataa saadaan lisää. Sitten yhä enemmän, varsinkin tuolla Azuressa huomaa mun mielestä erittäin hyvin sen, että tulee tällaisia valmisratkaisuja myyntiin. Elikkä esimerkiksi integraatiot rakentuu pitkälti niin, että yritetään hyödyntää valmiita komponentteja. Ylipäänsä kaikissa järjestelmissä yritetään valmiita komponentteja hyödyntää, niihin tarjotaan ne palvelut, käyttöliittymät niin, että asioita tehdään enemmän konfiguroimalla kuin ohjelmoimalla. Se ohjelmointi ei sieltä taustalta varmasti koskaan poistu, mutta se vähenee. Ja se antaa nimenomaan sen, että ei mene aikaa ehkä sellaiseen, mihin ennen vanhaan integraatiossa muuduttiin monesti tekemään sellaisia perusasioita uudestaan ja uudestaan ja uudestaan joka asiakkaalle, niin on mahdollisuus päästä siihen työkalujen kehittymisen myötä, että saadaan kamppeita valmiiksi. Ei tarvitse asennella välttämättä tavaroita tuolla pilvessä, vaan voidaan vaan hyödyntää valmiiksi tehtyjä komponentteja, ottaa käyttöön esimerkiksi tiedonsiirron kohdalla. Laajennettavuus on toinen, ja sitten tällainen ekosysteemipeli oikeastaan myöskin. Elikkä integraatiollahan ei yksinään tee yhtään mitään. Sehän on vain se, joka yhdistää palasia ja mahdollistaa asioiden tekemisen ehkä niin kuin jouhevammin ja sillä tavalla, että voidaan hyödyntää jo tehtyä juttua muiden järjestelmien kanssa. Et jos se tehdään oikein, niin se ei ole sitä point-to-point-viritystä. Et jokainen järjestelmä ajuttelee B:lle ja sitten tehdäänkin uusi integraatio ajuttelee C:lle. Et mieluummin tehdään sellainen, että ajuttelee integraation rajapinnan kautta ja sieltä tehdään sitten se tarvittava jako niin kuin eri järjestelmille kerralla. Eli ei päädytä siihen point-to-point-spagettiin, mikä monesti vaikka olisi integraation väline käytössä, niin valitettavasti on niin kuin huomannut sen, että sitä käytetään ihan kuin tehtäisiin skriptivirityksiä pisteestä A pisteeseen B, ja silloin oikeastaan se päähyöty, ainoa hyöty, mitä integraatioplättärissä silloin saadaan, on valvonta. Toi laajennettavuudesta vielä tuolla Azuren puolella huomaa, että sinne tulee tämä marketplace, eli sieltä pystyy ostamaan sitten niin kuin lisää komponentteja ihan valmiina, virtuaalikoneita näin edelleen. Odotan sitä, että missä vaiheessa tulee oikeasti jotain ihan integraatioon liittyviä komponentteja kaupallisesti, mistä otetaan rahaakin, niin se on ihan mielenkiintoista nähdä, että tuleeko sellaista liiketoimintamallia, että joku kehittelee pienen integraatiopalvelun jonkun järjestelmän kylkeen ja rupeaa myymään sitä. Mutta se, mikä niissä on hienoa, että jos tekee nyt asioita oikein suositellulla tavalla, niin ne näyttää, esimerkiksi demossa pääsee näkemään, ne näyttää pitkälti siltä, että ne olisikin toteutettu sitten työkalun kannalta käyttöliittymässä, niin näyttää, että tekisi ihan valmis komponentilla töitä. Eli niihin ne pystyy hyvin helposti, kun oikein toteuttaa, niin toteuttamaan järjestelmät niiden. Ne näyttää, kun olisi Microsoftin valmis komponentteja, ja sen jälkeen hommien teko on taas enemmän tätä konfigurointia. Eli tehdään kunnolla, ja sitten uudelleen käytetään niitä tehtyjä palveluita. Ja sitten on ehkä se iso juttu, eli kokemuksen merkitys näissä, että miten tämä termi, että valitkaa asenne oikein. Eli vaikka maailma menee siihen, että integraatiot ei välttämättä enää ole niin monimutkaisia, niitä voidaan toteuttaa hyvinkin yksinkertaisilla tavoilla. Ei poista kuitenkaan sitä totuutta, että jotkut integraatiot on haastavia. Ja yleensä se haaste ei ole tekninen, vaan se on siihen liiketoimintaprosessiin liittyvä. Sitten näiden niin kuin järjestelmien kesken, että kuinka me oikeasti saadaan ne ymmärtämään toisiaan, että jos niiden tietomallit on hyvin erilaisia, niin ne tekee niistä sen kompleksisen. Ja jos prosesseja ei ole mietitty ihan niin kuin kunnolla loppuun asti. Mutta helpot asiat helpottuu koko ajan ja mahdollistaa jopa loppukäyttäjien mukaanoton kuvioihin mukaan. Mutta oleellisinta niin kuin yrityksen kannalta on, että kun näitä palveluja tehdään, on se, että laatikaa itsellenne niin kuin selkeät vaikka kokeilujen kautta siihen, että mitä järjestelmiä te haluatte tai minkälaisia integraatioskenaarioita milläkin työkalulla teette. Ettei se pakka hajannu ensinnäkään liikaa. Et siinä on vähän niin kuin omat toimintatavat, mitkä huomioi tietoturva-asiat firman sisällä.
Ja sitten pystytään ylipäänsä helpottamaan sitä, että näin me halutaan toimia, ja sen jälkeen kun tehdään uusi juttu, niin voidaan hyötykäyttää entistä enemmän sitä vanhaa kokemusta. Koska palettia on hirvittävä määrä, niin siihen kannattaa tehdä pelisäännöt. Tämä pätee mun mielestä erittäin hyvin myös ihan perinteiseen on-premise-integraation maailmaankin, että jos BizTalk-projekti tehdään, niin siihen kannattaa käyttää aikaa, että perustaa sellaisen Integration Competence Centerin, että oma organisaatio ohjaa sitä, että miten meillä tehdään integraatioita. Ei niin, että jos on vaikka monitoimittajaympäristö, että jokainen toimittaja tekee eri tavalla. Toki sekin voi toimia, mutta sitten siitä voi tulla ylläpidollisia haasteita. Et jos on yhteiset pelisäännöt kaikille toimittajille heti alusta lähtien selvänä, niin on paljon yksinkertaisempaa toimia, ja varsinkin siinä tapauksessa, jos ylläpito on laitettu yhdelle tietylle taholle, yhden tietyn toimijan vastuulle, niin se helpottaa erityisesti sitä ylläpitovaihetta silloin, jos kaikilla on vakiotavat toimia. Ja tähän toki tulee sitten myös se DevOps-kulma, eli jos halutaan tämä tehdä hallitusti, niin sitten se kannattaa myös tehdä niin, että myös se ohjelmistokehitys on hallittua, ei pelkästään toimintatavat, vaan myös ne mallit siellä, että mitä tehdään, niin niillä on selkeät työnkulut, selkeät ohjeistukset ja välineet, mitä käytetään. Ja sitten se yksi, tämä on selkeästi meidän toiminnassa havaittu nytten kuumana puheenaiheena, on tämä apien käyttö. Eli valmiit rajapinnat, ja nyt nimenomaan tähän softakehityksessä on tyypillisesti, niin kaikki koodikirjastossa on rajapinnat käytössä, mutta nyt ollaan lähdetty julkaisemaan näitä rajapintoja paljon maailmaan, ja hyvin usein ne on restipohjaisia, eli yksinkertaisia protokollallisesti, mutta niistä voidaan niinku tarjota kumppaneille tietoa tai voidaan tarjota organisaation sisällä, että käyttäkää näitä rajapintoja vaikka hakeaksenne meidän asiakastiedot. Et asiakastietojen tarkistus vaikka voidaan jakaa myyntipaikoille tai jopa kolmansille osapuolille. Hyvänä esimerkkinä tästä voisi olla jopa sellainen tilanne, että kun monesti puhelinmyynti firmoilla voisi olla tällaisia liittymiä niiden asiakasyritysten niin kuin asiakastietoihin, että ne vaikka helposti pystyisivät sovelluksellaan jonkun rajapinnan kautta kysymään, että onko tällä asiakkaalla muuten jo tuo meidän myymämme tuote olemassa tai tällä perheellä osoitetiedon perusteella, koska sitä tapahtuu aika paljon, että joku puhelinmyyjä soittaa ja tarjoaa palvelua, joka on tilattu jo toisen puolison nimellä samaan osoitteeseen. Niin tämän tyyppisiä asioita näillä voidaan mahdollistaa. Kun niitä rajapintoja tehdään, se mahdollistaa sen, että voidaan ottaa kumppaneita kehittämään sovelluksia oman liiketoiminnan päälle, ja parhaimmassa tapauksessa tämä tuo lisää liiketoimintaa. Eli kun kumppanit innostuu tekemään jotain, että teillä on nyt just sellaista dataa, mitä me voitaisiin tarjota meidän niin kuin kohdeyleisölle, ja by the way, ne voi kiinnostua hyvää enemmän teidän palveluistanne sen jälkeen. Toki se on myös sellaista, että jos on paras tilanne on se vielä, että jos te pystytte myymään sen datan jollekin, että se maksaa siitä hyödyntämisestä, niin näillä apien hallintajärjestelmillä, API management-systeemillä, sit voidaan hoitaa myös tätä. Ja erityisen tärkeää tässä on se, että nyt kun peilataan siihen tilanteeseen, että sovellukset hajaantuu ympäriinsä, niin rajapinnat on myös, niiden sovelluksen rajapinnat on yksi siellä, toinen täällä, mutta me voidaan tällaisen apien hallinnan kautta piilottaa ne kaikki yhden portaalin alle ja hallita siellä niiden käyttöoikeuksia, tehdä siellä erilaisia niin kuin konversioita niin, että ne näyttää kumppanille yhdenlaisilta, eikä niin, että ne näkee sen taustalla olevan kaiken hajanaisuuden. Tästähän itse hyviä esimerkkejä on myös näitä, kun jotkut firmathan on pitänyt tällaisia häkkeritapaamisia, että meillä on täällä rajapinta, jotka tarjoaa tällaista dataa, tehkää meille sovellus. Eli firmat saa periaatteessa ruokapalkalla porukan koodaamaan hyviä aihioita siitä, että mitä tällä datalla voisi tehdä. Mun mielestä ne on aivan loistavia esimerkkejä siitä, että mihin tällaisella mallilla voidaan päästä. Ja tuossa nyt on suurin piirtein yksi potentiaalinen kuva siitä, että minkälainen tämä tulevaisuuden ympäristö voisi olla. Eli meillä on siellä reunalla osa kamppeista pyörii täällä Azuressa. Firmalla saattaa olla jo BizTalk, vaikka siellä talon sisällä on on-premise-integraatiovälineenä. Sitten sinne on otettu vaikka pilvipalveluja, vaikka joku tuntikirjausjärjestelmä on yksi siellä, ja yksi voi olla sitten esimerkiksi HR-järjestelmä erillisenä pilvessä, vähän niin kuin meilläkin on tällä hetkellä. Ne on erillisiä, mutta jollain tavallahan sitten se tieto pitää sieltä saada
hoidettua liikkeelle. Siihen liittyen myös tähän tulevaan maailmaan myös yksi sellainen trendi, mikä tuosta voi nostaa lisää, on toi eventtipohjainen viestinvaihto. Eli monestihan integraatiot aiemmin tehtiin sillä tavalla, että haetaan ajastetusti vaikka tai ajetaan kerran päivässä joku juttu ja sen jälkeen tapahtuu. Sitä tapahtuu todella paljon. Ja oma suositus on aina se, että mikäli mahdollista, niin yrittäkää tehdä mieluummin sitä, että pieniä viestejä pannaan se saman tien eteenpäin. Että vaikka joku asiakastieto muuttuu jossain, niin välitetään se heti kaikkialle, eikä puskuroida sitä, jos ei ole erityistä syytä puskuroida dataa, vaan välitetään nopeasti pieniä viestejä, niin siihen ne integraatiojärjestelmät on parhaimmillaan, koska jos tehdään tällaisia isoja datamassojen siirtoja, niin se on enemmän data-integraatiota, ja sitten jos järjestelmän mielessä puhutaan, niin se on esimerkiksi Microsoft Platterissa silloin, puhuisin SQL-serverin integration servicessä, että se on parempi työkalu tehdä tällaisia data-integraatioita kuin esim. Beastalk hoitamassa kantalatauksia kerran päivässä. Ja tämä nyt ei sinänsä tämä järjestelmien hajauttaminen, mun mielestä se on ihan loogistakin, että hajauta ja hallitse malli, eli jos joku järjestelmä pilvessä hankittuna on oikeasti sellainen, että se on niin kuin bisneksen kannalta paras järjestelmä ottaa käyttöön, niin mikä ettei? Mikä siinä on periaatteessa IT-yksikkö sanomaan, että jos toiset sanoo rahallisesti, että tämä on yksinkertaisesti halvin ratkaisu bisnekselle ja tämä on kaikkein toimivin, se tuo lisäarvoa meidän liiketoimintaan, niin ei siinä hirveästi ole perusteita sanoa, että ei kun me halutaan säilyttää kaikki täällä niin kuin omassa konesalissamme tästä osa-alueesta, vaan sen takia, että meillä integraatiot voi hankaloitua, jos mennään pilveen. Tosin ne ei välttämättä hankaloidu. Mitä tässä maailmassa sitten tarvitaan? Ehdottomasti toi nopeus ja ketteryys. Elikkä integraatiot pahimmillaan on ollut niitä pisteitä, mitkä on hidastanut sitä liiketoiminnan kehitystä. Eli järjestelmät laahaa, ei saada rajapintoja tehtyä, ei liiku data järjestelmien välillä ja sitten se hidastaa testausta, kehitystä ja se on pitkälti kaksi asiaa, eli projektihallinnallinen asia, että tätä ei ole välttämättä suunniteltu heti projekti alussa, että miten ne blokataan tällainen tilanne, että jos integraatio on kesken tai ei edes voida kehittää, niin voidaanko me välttyä tällaiselta jumitilanteelta. Ja monesti se esimerkiksi on se, että niitä prosessit kun on kesken, niin se integraatiorajapinnat elää, mutta jotenkin tämän tavan kanssa pitäisi pystyä elämään. Ja ehdottomasti sellainen tärkeä juttu on se, että suunnitelkaa heti projektin alussa se, että miten rajapinnat tehdään siinä väliaikana. Tehkää siihen jotkut feikkirajapinnat. Hyvänä esimerkkinä on se, mitä itse olen tehnyt. Muutaman kerran olen käyttänyt Azuresta, että olen potkaissut DocumentDBn ylös, siihen tehty oma konnektori väliin ja se syö sitten mitä tahansa NoSQL-tyyppisesti niin kuin mitä tahansa datarakennetta sisään ja siihen voi sellaisen feikki rajapinnan kliksutella muutamassa minuutissa, vaikka perustaa niin kuin nämä perus CRUD-operaatiot, eli datan luonti, päivitys, deletointi ja lisäys, niin nämä operaatiot kun on siellä valmiina, niin sitten siihen pystyy tekemään sellaisen feikkirajapinnan, mitä voi kehityksessä jo käyttää. Ja silloin niin kun järjestelmät voi ruveta jo tekemään omia rajapintoja ja luulen, että niillä on mukamassa joku oikea toiminnallisuus, vaikka niillä välttämättä ole täydellistä, mutta ainakin on joku, mitä vastaa lähteä testaamaan. Ja sitä logiikkaa voi tarvittaisi vähän lisätä sinne sillä välin, kun yritetään saada eka versio oikeasta liittymästä kasaan. Ja toi try fast, fail fast -malli, eli business haluaa monesti kokeilla järjestelmiä. Pilvi on siitä ihana, että se mahdollistaa nopeasti erilaisten aihioiden testaamisen ilman, että tarvii investoida omaan laitekantaan. Voidaan tehdä kokeilu, todeta, että hyvä, tästä voidaan jatkaa, tai sitten todeta, että ei tämä nyt kuitenkaan täytä meidän loppukäyttäjien tarpeita, niin heittää se pois. Integraatiopuolella itse asiassa vähän sama juttu nyt tuolla pilvessä, eli me voidaan jossain kohtaa, jos tulee ylipäänsä kysymyksiä siitä, että no, miten me nyt integroidutaan, tällaista keissiä meillä ei ole aikaisemmin ollut, niin ei tarvitse enää investoida infraa. Me voidaan vaikka tehdä kokeilu nopeasti, että millä tavalla liitymme tähän järjestelmään. Voidaanko me hoitaa se tuolla kahden pilvipalvelun välillä niin suoraan tuolla pilvessä. Se on, pääsee enemmän tähän kokeilukulttuuriin ja sitten siitä voi laatia ne säännöstöt, että hyvä, kokemukset oli tällaiset, näin me aiomme toimia jatkossa. Ja tällaisia ongelmakohtia oli, ne pitää huomioida, että kun meillä tulee seuraava vastaavanlainen keissi.
Skaalautuvuus on toinen, tai vielä kolmas pointti, mihin pitää kiinnittää huomiota. Pilvihän tarjoaa tämän aika hyvin, lähes automaattisesti Azure näissä integraatiopalveluissa ei ihan hirveästi tarvitse miettiä, että miten menee omissa tiloissa. Toki jos on-premise-linkkejä on, niin sitten pitää katsoa, että laitteistokapasiteetti riittää. Mutta perinteinen integraatiomaailmahan ei ole kuitenkaan yleensä, että siinä vaiheessa me mennään johonkin kuluttajajärjestelmiin tai todella massiivisiin globaaleihin järjestelmiin, että tämä skaalautuvuus tulee vastaan. Että ne on kuitenkin, kun puhuin näistä päivittäistavarakaupankin tapahtumamääristä, niin jos kassatapahtumia ruvetaan vetämään, niin sitten aletaan saada jo ihan hyvää datavirtaa ulos, että jokainen rivi tulee omana tapahtumanaan suurin piirtein reaaliaikaisena, mutta joku tällaisia tilausaineistojen välitys on kuitenkin vielä maailman mittakaavassa niin pientä, että se ei kyllä niin kuin hirveästi kuormita, että jos vaikka 1000 kaupasta tulisi aineistoja useita kertoja päivässä, vaikka 100 kappaletta, niin se viestimäärä, 100 000 viestiä ei ole kovin merkittävä integraatioplattereiden kannalta. Edelleen tarvitaan datan käyttöä joka paikasta, eli pitää varautua tähän, eli järjestelmien hajanaisuuteen. Siihen on toki monia, eli masterdatahallinta jossain on hyvin keskeinen pointti siinä integraatiokeräyksessä. Meillä pitää olla jossain sellainen luotettava datalähde, joko keskitetty tai sitten pitää olla logiikka, joka osaa hanskata sen hajanaisen tiedon ympäriinsä, että se osaa koostaa yhteen paikkaan, jolloin se sovelluskehitys on vikkelää. Ei niin, että jokaisen sovelluksen tarvitsee tehdä se liittymä sinne 4-5 järjestelmään ja hakea itse se data, vaan se pitää mahdollistaa niille sovelluskehittäjille. Tämä on mun mielestä yksi sellainen iso termi, eli integraatio on aiemmin ollut tätä niin kuin IT-kehityspuolen hommaa, mutta se ei välttämättä enää jatkossa tarvitse olla sitä. Puhun siellä myöhemmin pikaisesti. Microsoft on tuonut nyt tuonne omaan pilveensä tämän Microsoft Flown esimerkiksi, eli hyvin voi sanoa, että loppukäyttäjille tarkoitettu integraatiovälineen. Ja mulla on vahva epäilys siitä, että kun siihen saadaan hoidettua se asia, että firma voi kontrolloida, että mitä palveluita siihen voidaan käyttää, niin tästä voi tulla vielä iso juttu. Että ihmiset voi itse miettiä oman työnkulun helpottavia. Niitähän tekniikoita on muutenkin tulossa ja linkitettynä, mutta jos siihen pystytään vielä yhdistämään se, että he pystyvät integroitumaan näillä työnkuluilla helposti omiin bisnesjärjestelmiinsä, niin se voi olla tuottavuuden kannalta todella iso steppi. Mutta edelleen se ydinbisnes, mikä teillä on, niin se ei saa olla se liian ketterän kehityksen kohde. Eli sen järjestelmäytimet pitää olla vakiintuneita. Niissä ei voida ottaa riskiä siitä, että niin kuin tehdään pikaisesti kehityshomma ja kaadetaan meidän toiminnanohjausjärjestelmä. Ei niin, vaan nimenomaan niin, että siellä mennään maltillisemmin, siellä mennään huolellisten testikierrosten kautta ja mahdollistetaan integraatioilla sitten niiden palveluiden käyttö ja me voidaan tehdä niin kuin ketterämmin siellä ulkopinnalla asioita. Tästä Bilotilla on tällainen Three Mode Solution. Onkohan Vihervuoren Janne täällä jossain? Huomenta. Eli Janne on meillä tämän nimisen ratkaisun omistajana. Mä en aio tätä käydä kuin nopeasti läpi, mutta tässä kun Janne piti tästä aiheesta tällaisen esityksen, niin totesin, että tämä on aivan loistava ja itse tajusin jälkikäteen, että ennen kuin tätä mallia oli missään olemassakaan, niin olen toiminut asiakkaiden kanssa hyvin usein juuri tällä mallilla on-premise-integraation maailmassakin jo vuosia. Eli pohjautuu siihen, että meillä on kolme eri kerrosta tuolla järjestelmässä. Jos aloitetaan tuolta keskeltä, niin siellä on juuri ne äsken mainitut ydinpalvelut, joiden pitää olla vakaita. Niiden kehittäminenhän on tyypillisesti kallista, eli meillä menee täällä hintakäyrä, eli siellä me ollaan kalliissa hommassa. Yleensä niiden kehittäminen on myös hidasta, ja tämä on se syy, minkä takia monella asiakkaalla ollaan juuri päädytty siihen, että integraatiokerros on lopulta otettu käyttöön, ja tosiaan riskaabelia täällä. Mutta sitten siihen tällainen niin kuin mahdollistamiskerros, ja käytännössä tämä on juuri se integraatiokerros. Siellä voi myös olla näitä niin kuin kehitysvälineitä, millä tehdään. APIt kuuluu tähän kohtaan.
mahdolliset niin kuin dataratkaisut siellä. Eli keskellä on ydinjärjestelmät, MDS, sitten tulee ne kerrokset, mitkä julkaisee sitä dataa siitä ulospäin. Ja integraatio on siinä se merkittävin tekijä. Ja siihen me voidaan sitten huomattavasti paremmin tehdä niitä palveluita. Et periaatteena oli, eli tällaisella asiakkaalla kuin Indutrade Oy on erinomainen esimerkki, että siellä ollaan teknisen tukkukaupan talo, jolla on tällä hetkellä, onkohan nyt 19 tytäryritystä, ja kaikki käyttää samaa ERPiä, mutta sitten heillä on hyvin hajautettuja muita järjestelmiä, että jokaisella organisaatiolla voi olla muita omia niin kuin järjestelmiä vaikka johonkin vanhasta perusta, kun niitä ostetaan, niin vaikka laskutukseen, ja sitten meidän pitää sieltä ruveta integroimaan niitä asioita, että miten me saadaan näistä tiedoista tilauksia tänne ERPiin, että kun meillä on tällainen systeemi, mihin kirjataan jotain tehtyjä operaatioita, ja sitten mietittiin, että miten tämä nyt oikeasti kannattaa tehdä. He päätyi silloin Bistookin käyttöönottoon. Silloin ei Azure oikein ollut vielä, oli hyvin alkuvaiheessa, niin pilviä ei mietitty. Mutta otettiin periaatteena käyttöön, eli kun tehdään ytimeen hommia, esimerkiksi julkaistaan joku uusi rajapinta sinne ytimeen, niin se julkaistaan niin laajalla datamallilla kuin mahdollista sieltä ytimen kannalta on. Esimerkiksi Dynamics AX:n tapauksessa sieltä otetaan niin kuin käytännössä, että sinne avattava palvelu avaa kaikki kentät. Eli mitä tahansa tilauksella olevia kenttiä. Aiemmin heillä oli sellainen tilanne, että tilauksella oli tasan, niin kuin tilausrajapinta oli sellainen, että sinne pystyi syöttämään noin 6-7 tietoa, eli hyvin sellaista minimaalista. Ja sitten kun tuli tarve, että no kun me tarvittaisiin tuolta verkkokaupasta tällainen data, no joo, pitää tilata meidän ERPiin muutos. Kauan kestää? No seuraava toimituspäivämäärä on 3 kuukauden kuluttua. Okei. Okay. No sitten päädyttiin siihen, että nyt jatkossa julkaistaan kaikki täysin avoimena ja sitten ne peitetään sillä integraatiokerroksella. Ja siellä tehdään asioita niin, että me tehdään sinne se sisäinen malli, että millä tavalla se välittää sinne ERPiin ne tilaukset. Ja sitten kun tämä oli tehty sillä lailla hyvin ja mietitty bisneksen kanssa, että näitä tietoja nyt oikeasti voidaan tarvita, mutta okei, nyt meillä on laajennettavuus kunnossa. Me julkaistiin siitä sitten se rajapinta, mitä voidaan käyttää. Ja yllätys, yllätys, tuli verkkokauppa. Se saatiin hienosti hoidettua siitä läpi. Sitten rupesikin tulemaan muita keissejä, eli yhtäkkiä todettiin, että no joo, meillä olisi tuolla tuollaisia kumppaneita, niillä on oma tuollainen niin kuin portaali, mistä me ladataan XML-muotoisia tilausfaileja. Et niin kuin, ne ei halua lähettää mitään ediä tai muuta. Edi tuli siihen kuvioon mukaan jo tätä ennen. Sitten oli tällaisia ihan niin kuin räätälöityjä XML-sanomia. No hyvä, muunnetaan se siihen samaan vakiomuotoon. Hups, pari päivää ja homma oli ok. Ja viimeisimpänä sitten oli tällaisia ihan vanhoja käsipäätteitä jossain varastolla, mitkä GPRS-datayhteyden yli lukee viivakoodeja ja ne kerää sillä tilauksia ja hups, samaa rajapintaisesta data saatiin muunnettua hyvin pienellä operaatiolla. Eli niitä saadaan todella nopeasti sitten näitä erilaisia laitteita. Tämä oli tätä vanhaa maailmaa, mutta samalla periaatteella, jos tehdään uusia järjestelmiä huomioiden tämän ketteryyden, niin sitten se ei tule olemaan ongelma liittää näitä niin kuin tuon ykköskerroksen palveluja ketterästi. Eli siellä on sitten ne laitteet, jotka käyttää niitä, tuottaa dataa. Voidaan kokeilla nopeasti, pienellä riskillä, pienellä hinnalla. Mutta tämä on sellainen aihe, että Janne pääsee varmasti halutessanne kertomaan tästä lisää. Haluatko esimerkin mainita, että kelle tätä on tehty? Ihan lyhyt kommentti. Ollaan tätä käytetty esimerkiksi semmoinen, se on ihan julkinen referenssi. Itse tuun enemmän tuolta SAP-maailmasta, mutta tämä on universaalia, niin tuonne Helsingin kaupungille tehtiin tämmöinen uuden ajan sovelluskehityksen malli. Se oli oikeastaan varhainen versio tästä, jonka Esa ansiokkaasti esitteli juuri niin kuin se on. Ja sitten me ollaan käytetty ihan, sanotaan, että sellaisille asiakkaille ollaan, joilla vaikka alkaa olla järeitä järjestelmiä, mutta release-käytännöt on esimerkiksi vielä vähän hakusessa, niin ollaan käytetty tätä mallia, josta löytyy sitä syvyyttä noihin kerroksiin enemmänkin, niin ollaan käytetty siinä mietinnässä, että miten heidän kannattaisi tehdä missä vaiheessa mitäkin elinkaarissaan. Mutta tämä on Azure ja teikäläisen show, niin jatketaanko agendalla? Kyllä, jatketaan sillä. Kiitoksia vaan. Pääsit esittäytymään, koska tämä on tosiaan sellainen, että olen itse vakuuttunut tästä mallista, niin pääkehittelijälle kunnia siitä. Mutta sitten päästään näihin itse Azuren puoleen. Eli siellä lähdetään nyt eka puhumaan näistä Enterprise Integration-välineistä, eli mitkä on näille alkuun nimenomaan näille niin kuin
kehitystiimeille, miten niitä integraatioita tehdään nimenomaan niihin yrityksen tarpeisiin, ei näitä loppukäyttäjäjuttuja. Eli perinteiset integraatioskenaariot ja miten ne palvelut saadaan mahdollistettua nyt täällä Azuren puolella. Ja tämä on tosiaan sellainen asia, että niin kuin 19 vuoden jälkeen niin en ole oikeasti ollut teknisessä mielessä niin innostunut tämän Azuren pilvi-integraation maailman tulon jälkeen, että siinä vaiheessa, kun näitä palveluita alettiin julkaisemaan, niin se oli mun mielestä sellainen, että jes, pääsee oikeasti, tulee ihan loistavia työkaluja, millä pääsee tekemään uutta, eikä aina tarvitse miettiä sitä, että no kahden pilvijärjestelmän välillä kierrätetään dataa niin kuin on-premise BizTalkin kautta, että onko siinä mitään järkeä siirrellä sitä dataa niin kuin talon ulkoa sisälle, vaikka ne kaksi järjestelmää on tuolla pilvessä juttelemassa keskenään. Ja virtuaalikonehan toki ratkaisisi tämän asian, eli meillä olisi BizTalk, joka juttelee siellä pilveen, voi virtuaalikoneena laittaa, mutta ei se nyt ole yhtään niin ketterää kuin nämä uudet välineet, mitä olen vakuuttunut tästä stackista. Eli meillä on tuossa pikaisesti, näihin mennään tarkemmin eteenpäin, eli API-managementti appien hallintaan. BizTalk on edelleen vahvasti hengissä ja sillä on oma roolinsa, varsinkin on-premise-integraatioissa. Logic Appsit on ne uusi tulokas, jotka on niin kuin hyvin rinnastettavissa BizTalkin orkestraatioihin, nämä Logic Appsien työkulut. Ja sitten Service Bus on vielä sellainen taustalla oleva sanomajonomekanismi, joka on myös erittäin niin kuin skaalautuvuuden kannalta keskeinen komponentti. Ja sitten meillä on vielä uusin tulokas tähän palettiin, eli Azuren funktiot, jotka laajentaa tätä käytettävyyttä vielä hirvittävän paljon, koska voidaan julkaista yksittäisiä niin kuin räätälöityjä koodifunktioita mille tahansa järjestelmälle käytettäväksi, tai niin, että joku eventti laukaisee ne, vaikka jonoon tuleva viesti laukaisee automaattisesti funktion, ilman että tarvitsee miettiä skaalautuvuutta tai muuta millään lailla. Tuossa oli vielä tämä Microsoftin isompi kuva. Eli tuolla vasemmalla puolella on tämä Microsoftin Integration Roadmapista ollut kuva, eli millä tavalla heidän visio on se, että BizTalk Server on edelleen on-premise-integraatiotyöväline. Tämä vahvistettiin vielä keväällä kaikkien huhujen jälkeen. Montahan vuotta BizTalk on ollut kuollut ja kuopattu järjestelmä, ja nyt siihen oli itse asiassa keväällä sitten ilmoitettiin, että tähän on muuten satsattu nyt ihan selkeästi lisää. Ja toinen, mitä silloin myös julkaistiin, oli se, että nämä eri järjestelmien kehitystiimit on yhdistetty, eli ne on nyt sama organisaatio alla. Eli mennään kohti tätä yhteistä käyttökokemusta ja yhteistä tapaa tehdä asioita. On se sitä on-premise-kuviota, taikka on se pilvipuolta, ja sitten tehdään niiden välinen kommunikaatio helpoksi. BizTalk Services lukee vielä tuossa kohdassa. Se on käytännössä, se palvelu on menossa varmasti alas, koska ne featureit tuodaan kaikki tuonne Logic Appseihin. Ja sitten API Managementti on se apien hallintapalikka. Ja nämä kolme sitten tosiaan koko ajan integroituu lähemmäs. Tässä niin kuin vuoden alusta, kun tätä on seurannut, niin on tullut todella paljon sellaisia steppejä, että tämä on konkreettisesti näkynyt. Eli on tehty jo niitä linkityksiä, että nyt siellä pilvessä, kun tekee asioita, nämä palvelut näkee toisensa, on hyvin helppoa käyttää toisten palveluja ristiin. Näytän tuossa Logic App-demossa hieman sitä, että miltä se näyttää. Mutta ehkä se oleellisempi viesti on vielä se tästä Microsoft-integraatiosta, se, että integraatio ei ole se ainoa juttu, vaan mikä se tekee sitä vielä paremman on se, että tämä saumaton linkittyminen näihin muihin Azuren tarjoamiin palveluihin. Eli ei se pelkästään se, että siellä voi tehdä integraatioita, vaan se, että se integraatio voi kytkeytyä tosi helposti muihin palveluihin. Sinne voidaan käyttää näitä koneoppimista, siellä voidaan käyttää tietokannat, kaikki sijaita siellä pilvessä. Ei tarvitse siirtää sitä dataa moneen paikkaan, vaan voidaan pelata siellä sisällä, kehittää järjestelmiä puhtaasti toimimaan siellä pilvessä ja sitten integroida ne tähän tapaukseen niin kuin parhaiten sopivalla tavalla. Ja siinä voidaan hyvin isona tekijänä on luonnollisesti se, että miten kustannukset vaikuttaa siihen, että mikä se fiksuun tapa tehdä asia on. Ja BizTalkista en ole puhu sen enempää kuin, että se ei edelleenkään ole kuollut, vaikka dinosauruksena sitä ehkä voi pitää, mutta uusi versio on tulossa tässä, no itse asiassa tällä kvartaalilla, eli tämän vuoden puolella se on luvattu, ja sen merkittävin
eli edelleen on-premise-työkaluna vahvistettu. Varmaan se merkittävin uusi toiminnallisuus itse asiassa, mikä sinne on tulossa, on tämä suora linkitys Logic Appseihin. Eli meillä tulee olemaan suora mahdollisuus kutsua Bistalkista Logic Appia tai sitten Logic Appista Bistalkia niin, että ne näkee toisensa ja se on graafisessa käyttöliittymässä nähtävissä se linkki, että mihin sä voit porttiin lähettää viestin. Ja se on, helpottaa tätä hybridi-integraatiomaailmaa todella paljon. Että jos on myös sitä, että jos meillä on jo tehty on-premise-puolella jotain, niin meidän ei tarvitse viedä Bistalkia pilveen sen takia, että ei haluta avata palomuurin reikiä, vaan siihen saadaan todella yksinkertaisesti se linkki näiden palveluiden väliin. Se käyttää näitä, no varmaan näitä hybrid connections-nimityksellä, se termi vähän vaihtelee, että mikä se nyt siellä taustalla on, mutta että periaatteessa ilman palomuuriavauksia toimivia kuvioita, että sinne riittää, kun HTTP-protokollat on auki, niin homman pitäisi toimia. Bistalk-kehityksestä pitäkää huolta siitä, että prosessit on kunnossa, eli hallinnoikaa sillä tavalla, teillä on joku paikka, missä sitä kehitysprosessia hallinnoidaan ja viesti kulkee kehitystiimien välillä. Eli se itse suurin sellainen haaste näissä kehityksissä on yleensä se, että ja turhauttavin on se, että jos meillä on sovelluskehitystiimejä ja sitten on integraatiotiimi, niin yleensä tai hyvin usein käy niin, että integraatiotiimi saa ylipäänsä jonkun toimeksiannon siinä vaiheessa, kun sovelluspuolelta lähetetään muutosten jälkeen muuttunutta dataa ja se karahtaa siihen rajapintaan. Mitä? Eikö täällä ole? Sitten on joku sellainen, että aha, olisiko tänne jonkun pitänyt tehdä hommaa? Se on niin sanotusti turhaa, jos on hyvät kehitysvälineet käytössä. Et unohdetaan kommunikointi. Se on tässä integraatiossa se kaikkein tärkein juttu. Tuossa tosiaan tuo Bistalk aika klassinen esimerkki sellaisesta platformista ja sitten siitä tiimistä, joka sitä ylläpitää, joka on tosi paljon lonkeroitunut sitten muuhun tekemiseen talon sisällä. Eli heidän backlogi on semmoinen, mitä muut applikaatiot ja muut palveluiden kehittäjät, niin se olisi niin kuin hirveän olennaista, he näkevät, että mitä siellä tapahtuu. Toisaalta, että tätä Bistalk-tiimi pystyy helposti vain omaa backlogiansa ylläpitämällä niin näyttämään muille, että missä vaiheessa menee mikäkin integraatio tällä hetkellä. Tähän liittyy sitten samalla lailla. Tai Bistalk on siis, niin kuin sanoin, klassinen tapaus, mutta sitten kaikki muut tämä Azuressa tapahtuva integraatio, sovelluskehitys, API-appit ja Logic Appsit ja nämä, niin sama juttu. Eli näiden backlogit pitäisi olla hyvin linkitettynä niihin tiimeihin, jotka sitten käyttää niitä integraatio. Kyllä. Ainakin se vaan tulee juuri vaikuttaa siihen, että tietävät, että nyt on tulossa jotain, mitä pitää testata. Ettei tule just näitä yllätyksiä, koska ne on täysin vältettävissä. Ja tosiaan, jos Bistalkista ketteryyttä hakee, niin toinen on sitten se, että kannattaa automatisoida niin buildit ja asennukset ja testaukset niin mahdollisimman pitkälle. Et se on toki sellaista, että helpointa se on tehdä aina uusiin juttuihin, kun ruvetaan jälkikäteen rakentamaan vanhan päälle, mutta kyllä sitäkin tapahtuu. Että sitten kun on tarpeeksi kriittinen liittymä, niin kyllä se jossain kohtaa yleensä havaitaan, että no ehkä tähän kannattaa nyt rakentaa automaattiset prosessit eikä hoitaa kaikkea käsipelillä. Ja tämä on, eli hyödyntäkää oikein. Eli nimenomaan Bistalkin kannalta on se, että ei tehdä niitä point-to-pointteja, vaan tehkää uudelleen käytettäviä komponentteja ja hyödyntäkää sitä loistavaa publish-subscribe-mekanismia. Eli kun yksi viesti tulee, niin se sama tieto voidaan jakaa sääntöjen perusteella kaikille, jotka sitä tarvii, ilman että sitä tarvii tuottaa moneen kertaan sieltä alkuperäisestä järjestelmästä tai kysyä moneen kertaan. Se on yksi, ja tämä event-pohjaisuus on se, mitä mä aina voin, eli peräänkuulutan sen takia, eli monesti integraatiot rakennetaan niin, että järjestelmä käy, niin kuin integraatio, Bistalkilla joudutaan käymään kysymässä, hei, onko sulla mulle dataa, ja tätä tehdään koko ajan, ja sitten pari kertaa päivässä sitä dataa sattuu olemaan. Mä vertaan tätä yleensä siihen, että kun lähdetään lasten kanssa ajamaan autolla, niin sitten sieltä kuuluu, että milloin ollaan perillä, sen sijaan, että mä voisin sanoa, että nyt ollaan perillä. Eli tämän takia yrittäkää, jos mä oon suinkin järjestelmät tukea, niin laittakaa ne järjestelmät kertomaan, kun niillä on se välitettävä viesti. Ei niin, että niitä tarvii kysyä, koska se on kuormittaa ihan turhaa resursseja tällainen kysely. Toki on järjestelmiä, jotka ei tähän pysty, mutta yhä enemmän pystyy. Sitten näihin Azuren palveluihin. Elikkä kaiken niin kuin pohjalla mun mielestä se
skaalautuvuuden kannalta keskeisin komponentti on tämä service bus. Eli se on ihan tällainen perinteinen sanomajanomekanismi. Ei mitään ihmeellistä. Pystyy käsittelemään pieniä viestejä. Eli siellä on 256 kilotavuu se viestin kokorajoitus. Premium puolella voidaan mennä vähän isommaksi. Eli hyvin pieni, mutta sitten jos puhutaan juuri tästä, että mennään kohti event-pohjaista maailmaa, niin se on yleensä ihan riittävä, kun sovellukset vaihtaa tietoa keskenään. Sitä pystyy kyllä kiertämään, siihen on tekniikoita, että sitten pystytään välittämään viestiä, että hei, mulla on täällä sanomu, mutta se on tallennettu tonne tyyppisillä kuvioilla. Siellä on sitten perussanomajonoja, eli sinne heitetään viesti ja joku lukee sen toisesta päästä. Ihan peruskuvio. Sitten on näitä topikkeja, eli tämä on publish subscribe, eli me voidaan heittää sinne topikille viesti, ja sitten siellä olevilla kehystiedoilla se reitittyy halutuille vastaanottajille, eli sinne voidaan tehdä näitä subscriptioneita päälle, ja ne on sellaisia, että niitä voi sovellukset esimerkiksi tehdä lennossa. Eli yksi tyypillinen keissi voi olla sellainen, että sovellus A lähettää viestin, ja sitten se luo toiseen jonoon itselleen tilauksen, missä sillä on, se jää odottamaan viestiä, jossa on tämä alkuperäisen viestin ID, niin kuin korrelaatio ID olemassa. Ja sitten kun se on saanut sen viestin, niin se tuhoaa sen. Eli siellä saadaan tällainen asynkroninen request reply jono tehtyä. Ja tosi nopeasti, ei vaadi operaationa, se on pari riviä koodia. Eli saadaan helposti tehtyä tällaisiakin mekanismeja. Plus sitten se, että se tiedon monistaminen, mistä puhuin. Eli me voidaan vaikka lähettää kaikki tilaukset tonne meidän keskusjärjestelmään ja sitten jakaa ne johonkin maakohtaisiin järjestelmiin kehystietojen perusteella. Siis hetkinen, anna tyhmä sovellusarkkari kysyy kysymyksiä. Eli jos mun sovellus pystyisi tuottaa jotain järkevää, tai mulla on käytännössä kaikki tiedot, antaa järkevä sanoma organisaatiolle, niin mulla ei oikein käsitystä, että kuka sen käsittelisi. Enkä mä itse asiassa halua tietää, mutta mä tiedän, että tästä on hyötyä joihinkin palveluihin. Niin onko se siis, tarkoitatko se, että mä voin silloin heittää siltä sovellukselta tänne servicebussiin? Periaatteessa kyllä. Eli se, kun se siellä sit hoitaa sen reitityksen. Niin kun... Joo, eli tässä niin kun oletustoiminta, mikä siellä väylässä on se, että sinne heitetään sanoma ja siellä kehystiedolla on ne reitetystiedot. Eli perusmaailmassa sen järjestelmän pitää pystyä niin kun kommunikoimaan ne kehystiedot paikalleen. Ne periaatteessa pystyy asettamaan vaikka HTTP kehykselle niin kuin ne reitetystiedot kasaan, mutta toki sekin voi vaatia järjestelmään muutoksia, mutta ei välttämättä tarvitse edes tehdä sitä, eli siihenkin on sitten mekanismit, mitä olen itse käyttänyt, eli miten me saadaan nostettua sieltä sisällöstä sitä dataa. Bistokhan on siinä erinomainen esimerkki, miten se hoitaa sen hyvin, eli jos Bistokille on mallinnettu skeema, niin siellä voidaan sitten sanoa, että nostapa tuo maakenttä vaikka tuolta niin kuin reitetystiedoksi ylös. Se voidaan tehdä siinä editorissa, sitten kun se on julkaistu, ja ajetaan sen vastaanottopipelinen läpi, niin se on siellä suoraan käytettävissä ilman, että tarvii tehdä niin mitään muuta koodia kuin se skeema kääntää ja asentaa paikalle. Ja se on hyvä esimerkki tästä, että pilvi ei tuo tätä valmiina, mutta se on hyvin helppo järjestely tehdä näillä nykykomponenteilla, että miten saadaan tämä sama toiminnallisuus kasaan. Sitten meillä on vielä tuollaiset relayt täällä servicebussissa, eli ne on käytännössä voi toimia siltana, eli ne relayt avaa VCF-protokollan rajapinnat on-premise-järjestelmän ja pilven välillä halutulla tavalla. Niiden käyttö, en tiedä, kun koko ajan tulee helpompiakin tapoja hoitaa tämä hybridin maailma, niin kuinka usein se on relevantti, mutta se on hyvä tietää. Eli ne mahdollistaa sen, että voidaan vaikka joku on-premisessa oleva web-service julkaista tuonne pilveen ilman, että meidän tarvii sitä suoraan koko serverin web-service-porttiin vaikka avata maailmalle. Eli me voidaan yksi tietty palvelu vaikka nostaa sieltä esiin ja hoitaa niin, että sinne päästetään jossain keississä läpi. Hyvä kysymys on tietysti se, että me voidaan toki julkaista se palvelu niin kuin erikseen verkkoonkin ja hoitaa se datayhteys taustalla. Mutta nämä on enemmän sitten niitä tietoturva-asioita. Servicebussin käyttö on tosi helppo, eli silloin restirajapinta, eli sinne voi ihan niin kuin esim. Postmanilla, mikä on hyvä tällainen testiväline, niin sillä voi lähettää niin kuin posteja sinne vähän niin kuin web-selaimella ja saada sanomia sisään. Ja sillä on myös erinomainen luokkakirjasto olemassa hyvin monelle kielelle. En tiedä, onko tällä hetkellä C-sharpit löytyy luonnollisesti nämä niin kuin Microsoftin omat, mutta löytyy ainakin Javalle. Mun mielestä Pythonille julkaistiin just joku uusi versio, Node.js on, taisi olla Rubikin, eli löytyy koko ajan enemmän ja enemmän. Tämä on käytännössä Microsoftilla nykyään, siis uusi Microsofthan on tämmöinen, että ne kykenee
nykyään tarjoamaan sen käytännössä cross-platform yleensä tämän palvelunsa. Palvelu kuin palvelu, siihen ne tähtää, että sen, se on huomattu nyt. Toimii hyvin. Ja sitten tuossa on noi use caseit mainittu, eli tämä viestivälitys tuolla pilvessä sovellusten välillä on mun mielestä se kaikkein paras esimerkki. Eli jos te rakennatte vaikka pienten sovellusten verkkoa sinne Azureen, minkä pitää jutella keskenään, mutta niitä ei tarvitse, nimenomaan niiden pitää jutella keskenään, niin toi Service Bus on mun mielestä ihan loistava niin kuin pohja sille rakentaa. Et siitä saa tosi skaalautuvan mekanismin, jolla ne voi vaihtaa sanomia keskenään ja sitten hyödyntää sitä tietoa, ja toisaalta saadaan tarvittaessa tämä monipuolisempikin reitityshomma toimimaan, että sen lähettävän sovelluksen ei tarvitse erikseen lähettää sitä niille jokaiselle sovellukselle, vaan se voidaan lisätä sinne sääntöihin, että no nyt meille tuli uusi sovellus, joka haluaa myös tämän tiedon. Oliko se niin, että nämä mikroserviset kanssa, niin niitähän niin kuin pääasiallinen kommunikointi? Mä en ole ihan siihen varsinaiseen siihen servicefabrikkiin ehtinyt tutustua. Se on vielä niin kuin sellainen, että millä tavalla. Mutta suuri, hirvittävän paljon näistä niin kuin Azuren toiminnoista pohjautuu. Eli tämän päällähän pyörii kaikki event hubit. Tämä Service Bus on käytännössä niin kuin se skaalautuva komponentti siellä, joka hoitaa palvelujen välistä tiedonvaihtoa hirvittävän paljon. Mutta se on tosiaan niin, moni tapahtuu siellä pellin alla, että se on vielä tosiaan sellainen tämä aito microservices-ympäristö, niin se on sellainen, mihin täytyy jossain vaiheessa itsekin sukeltaa vielä syvemmälle. Että. Ja tosiaan sitten toinen use case on tämä mun mielestä hyvä, on se, että Bistalkon sen saa juttelemaan helposti näiden sanomajonojen kanssa jo vanha versio, että tämä LogicApps-kytkentä tulee vaatimaan sen uusimman Bistalk-version päivittämisen ainakin näiden tietojen mukaan, niin toi sanomajono on hyvä tapa saada viestinvaihtopilve ja Bistalkin välillä kulkemaan. Joo, mutta sitten on se, että mitäs jos me ruvetaankin tulee niin kuin tilanne, että me haluttaisiin tehdä jotain muuta kuin pelkästään välittää niitä pieniä viestejä, niin siinä vaiheessa on tämä LogicApps, joka tuossa viime vuoden puolella tuli käyttöön ja se on kehittynyt hirveätä vauhtia. Tämä on nyt nimenomaan se komponentti, mistä mä oon aivan innoissani siitä, että miten helpoksi jotkut asiat on tehty niin, että me voidaan saada asioita toimimaan oikeasti muutamassa minuutissa sitä, että me ruvetaan kaappaamaan tietoa paikasta X ja saamaan sitä paikkaa Y. Ja koko ajan lisääntyy. Siellä on eli tämä vastaa niin kuin tätä Bistalkin orkestraatiota, eli käytännössä siis ihan puhdas työnkulku. Eli kun jotain tapahtuu tai kun se käynnistetään se ajo, niin sitten alat tehdä näitä. Ja tyypillisesti juuri, eli voi esimerkiksi odottaa sitä, että joku lähettää sinne HTTP-kutsun ja sen jälkeen alkaa tapahtua asioita. Se lähettää tuonne yhden tiedoston, käy kysymään tuolta lisää. Ihan tätä perinteistä niin kuin integraatioprosessin läpivientiä, mutta ilman sitä, että sun tarvii varsinaisesti edes asentaa yhtään mitään, vaan sen voi vaan tehdä paikalleen ja koeponnistaa. Siinä on ihan loistava se visuaalinen editori. Tuolla on Okolla kuvakaappaus siitä. Katsotaan vielä demossa. Eli se on tosi sellainen selkeä. Siellä on valmiita kohtia niissä palikoissa, että mitä voidaan hyödyntää, täyttää tietoja siihen ja ketjuttaa palveluita. On mahdollisuus tehdä myös tällaisia luuppikäsittelyjä nykyisin, että siellä pystyy tosiaan lähteä luuppaamaan, että se ei ole pelkkää tällaista ihan suoraviivasta, vaan voidaan tehdä ehtoja, harautumisia, luuppeja. Käytännössä niin kuin voisi sanoa, että sillä voi jo tehdä ihan kaiken, mitä Bistalkin orkestraatiomoottorillakin voi jo tehdä. Tässä varmaan tullaan siihen, kun sä tuossa alussa mainitsit, että niin kuin sä luulet, että integraation tekeminen alkaa muuttua siihen, että yhä useampi on siinä mukana. Kyllä. Se ei ole se yksi Bistalk-kaveri tai joku erittäin hyvä webservice-koodari tai jotain muuta vastaavaa, vaan tämä on aika niin kuin, mitä mä nyt sanoisin, kuluttajaystävänä. Jopa mäkin osasin käyttää noita, kun katsottiin niitä kahdestaan. Kyllä. Ja sitten tuo määrä, mikä tuolla on näitä konnektoreita, se on ihan mahtava juttu. Niitä tulee todella paljon ja ne on nimenomaan taas open source-kamaa, että niitä tulee sieltä GitHubista, pääsee katsomaan, että kuinka se elää tämä. Joo, ja se, että näiden tekeminen myös itse on se, että tämä laajennettavuus vielä, eli näitä pystyy itse tekemään. Jos jotain palikkaa ei ole tarjolla suoraan, niin näiden omien hyödynnettävien palikoiden tekeminen on todella, todella helppoa.
Ja jälleen kerran Microsoft tarjoaa siihen niin kuin hyvät open source pohjaiset GitHubista löytyvät esimerkit, miten näitä lähdetään tekemään. Esimerkkejä löytyy. Täällä on myös tämä Logicapsin, niitä on valmiita, kun lähtee tekemään, niin siellä on valmiita templateja muun muassa sellaisiin, että kun minulle vaikka tulee sähköposti, niin tee jotain, tai että kun tänne sanomajonoon tulee tai viesti, niin lähetä se OneDriveen. Siellä on valmiita malleja suoraan olemassa ja löytyy niitä. Ja sitten tosiaan se, että niitä voi laajentaa itse niitä komponentteja. Eli kehitysvauhti on ihan huimaa. Tässäkin joku tässä on valmistautunut tähän demon tekemiseen, niin jo sinä aikana tuli pari uutta konnektoria sinne previewhyn liittyen juuri sanomaväylään, sen käsittelyyn. Sitten en edes muista, mutta niitä vaan tipahtelee sinne koko ajan. Sitten katsoo yhtäkkiä, että aha, tuonne tuli just sellainen palvelu, minkä mä ehdin toteuttaa juuri 2 viikkoa sitten omalla rajapinnallani, mutta se on vain hyvä asia, että niitä tulee. Ja sä ehkä näytät, että riittävästi, hän on oikeasti ihan suuvahdossa tästä, kun me tuossa katsottiin noita demoja, ja hän lähti rakentelemaan, mä katsoin, että aha, no tässä on tämmöinen, aijaa, nyt on taas tullut tämmöinen. Eli niitä oikeasti ilmeisesti tulee kohtuullisen tiuhaa tahtia, että tässä niin kuin integraatioarkkarilla on ilmeisesti hyvä työsumma olla niin kuin ihan vaan kärryillä. Että joo, toisaalta se on vähän samaton pilven kanssa, mitä sulla on näissä DevOps-kuvioissa, että kun sä yhtäkkiä huomaat, että hei, Visual Studio Team Service, tuli uusi valikko tonne. Joo, siellä on itse asiassa 3 viikon välein tämä sykli, että 3 viikon välein käynnissä saattaa tulla jotain uutta ja yleensä tuleekin. Eli täällä on muutamia asiakkaitakin, jotka on tekemisissä nyt kuulemassa tänään, niin usein ollaan oltu demoilemassa ja mä oon näyttämässä jotain asiaa, että täällä onkin joku uusi juttu nyt, että sori, että mun täytyy palata tähän asiaan nyt sitten vähän perästään, että pitää katsoa eikä, mitä tässä on kirjoitettu, kuinka tätä käytetään. Eli se kyllä kehittyy hirveän vauhtiin. Totta. Joo, ei siinä. Tässä on näitä animaation näköjä solmussa, ei se mitään. Use caseja, niin on toi yksi ihan selkeä on nyt tämä uuden Beastalkin kanssa, mikä on se Logicup Beastalk-adapteri. Eli Beastalkin päähän tulee se adapteri, mikä voi kutsua Logicupiin. Logicupiin tulee sitten taas palikka, joka voi yhdistää Beastalkin portteihin. Eli se hybridimaailman integrointi, varsinkin jos Beastalk on jo olemassa, niin helpottuu ihan hirvittävästi. Konnektoreita on tosiaan näitä niin sanottuja standardikonnektoreita, joita putkahtelee pilvin pimein. Sitten meillä on tällainen Enterprise Integration Pack, mikä käytännössä tuo nämä skeemat, muunnokset, Beastalkista tuttu trading partner käsittely, tämän tyyppiset asiat sinne pilveen, että siellä voidaan lähteä tekemään. Nämä muunnosasiat oli myös loistava lisäys, kun ne vihdoin saatiin sinne ihan niin kuin suoraan tuetuiksi, että niitä ei tarvinnut lähteä tekemään omissa palveluissaan. Ja tosiaan noista use caseista vielä jäin mainitsematta tämä triggeröity, eli voidaan skeduloida myös asioita siellä pilvessä. Eli sehän on yksi asia, missä Beastalk on äärimmäisen huono. Jos sun pitää skeduloida, että tee joku asia niin kuin tiettyyn kellon aikaan tai vaikka tietyillä tuntiväleillä, niin se ei ole siihen mikään maailman paras. Siitä puuttuu periaatteessa se ajastustyökalu, eli se aina vaatisi jonkun inputin. Joo, siellä on tietty ajastusmekanismi, mutta se ei ole kovin joustava. Tää pystytään sen sijaan tekemään näitä starttauksia niin kuin monella tavalla pilvessä. Ja jopa yksi skenaario voisi olla sellainen, että Logicapseja voisi käyttää tässä hybridimaailmassa Beastalkin ajastuskoneena. Eli se voisi toimia täysin niin, että sieltä Logicup, joka on ajastettu toimimaan tiettyihin hetkiin, niin lähtee sitten ja puskee Beastalkille se heräteviestin. Ei ole yksi tai kaksi tapausta, kun asiakkaalle on asenneltu joku tällainen työkalu Beastalkin ajojen ajastamista varten, kun ne on tällaisia pollaus- ja vähän niin kuin data-integraatiotyyppisiä, niin sinne on sitten joku työkalu viety, mikä niitä ajastuksia hoitaa. Että schedule taskia ei ole haluttu käyttää, koska niihin on asiakas halunnut sellaisen vähän niin kuin paremman kontrollin, millä tehdä, niin pilvi on hyvä vaihtoehto jo siihenkin. No tuossa oli se käyttöliittymäkuva, mikä tuo logoruudulla olikin, mutta katsotaan sitä sitten demossa vielä vähän lisää. Tuossa Logicapseissa siellä saa hyvin työkulkuja ja aika monimutkaisiakin asioita toteutettu, mutta mitä jos mulla on itsellä valmiina joku sopiva toiminnallisuus, mikä mä halusin ikään kuin julkaista, mutta en halua tehdä sitten kauhean monimutkaista siitä julkaisuprosessista. Niin, eikö me tälleen keskustella, että tämä voisi olla? Kyllä, eli
Nyt tämä uusin tulokas tänne Logicapsien piiriin oli tämä, niin, tai tähän integraatioplatformiin oli nämä Azure Functions. Eli API-apsit oli ennen se, että pystyi tekemään niin kuin valmista templateista tällaisen web-apin tai Azure API-apsin. Visual Studio antoi erittäin hyvän pohjan siihen, eli käytännössä mitä siihen pitäisi koodata on se halutessaan se datamalli ja sitten pari metodia, että mitä siellä halutaan kutsuttavaksi. Eli se kaikki ylimääräinen, mitä se web-prosessi tarvitsee koodia, tuli niin kuin Visual Studiosta automaattisesti, että se ei ollut pahaa kehitystyötä. Ja sitten se oli niin kuin normaali web-rajapinnan koodaamista siihen taustalle. Mutta se vaati sen, että se pitää sitten erikseen publishata sinne verkkoon. Sitten siellä pitää olla service plani erikseen, joka katsoo, että paljon tätä pitää maksaa ja minkälaisessa planissa se ajaa. Et se vaatii vähän enemmän hallintaa, mutta se on erittäin hyvä tapa. Varsinkin jos on monimutkaisempi keissi ja jos on olemassa olevaa koodia, niin sitä voi suoraan siirtää tällaiseen logiikkaan. Tai jos on vaikka ollut on-premisessä jo pyörimässä tällainen API, niin joo, me voidaan heittää se sinne pilveen, jolloin se on heti Logicapsien käytettävissä. Mutta funktiot on nyt vähän toisenlainen homma, eli se on käytännössä, niin kuin tuossa kuvassa näkyy, niin kirjoitetaan koodia. Tämä voi tulla versiohallinnasta, tämä ei ole sidottu siihen, että tämä olisi täysin kaiken kehityshallinnan ulkopuolella. Mutta sen koodipätkän voi kirjoittaa tuossa serverissä, sitten siihen saa tuollaisen urlin, mistä sitä voi kutsua. Ja ne löytyy sitten saman tien sieltä Logicapsin editorista. Käytettävässä ne funktiot. Ei tarvitse huolehtia skaalautumisesta, eli nämä käytännössä niin kuin hoituu automaattisesti, että jos tulee paljon kutsuja, ihan niin kuin Logicapsitkin, ne skaalautuu automaattisesti siellä taustalla. Et hinnoittelu on suorituspohjasta. Niistä hinnoitteluista mulla on tuolla loppuvaiheessa vähän niin kuin esitystä. Ja se, mikä näistä vielä tekee täydellisen, on se, että nämä ei tarvitse Logicapsia nämä funktiot. Nämä on täysin niin kuin itsenäinen palanen siinä koko systeemissä. Eli ne voi kuunnella eventtejä, ne voi rekisteröityä kuuntelemaan webhookkeja, vaikka just sillain, että VSTS:stä tai tulee joku, tai GitHubista tulee joku triggeröinti, että nyt on tapahtunut jotain, niin sitten voidaan ajaa joku funktio, joka tekee asian X. Mutta tyypillisesti niin kuin pieniä palasia voidaan tehdä, joita sitten voidaan kutsua keskenään. Se, mikä tässä on myös se hyvä, niin kuin Okko kysyy, että mitä jos on olemassa olevaa koodia. Nämä tukee sitä. Eli jos sulla on valmis DLL-kirjasto jo olemassa, niin sen voi panna tuonne funktion niin kuin käyttämälle sille funktion apille, sen pystyy sinne uploadaamaan ja sen jälkeen se on käytettävissä siellä. Ainoa rajoitus ilmeisesti, en ole varma, tämä on uusin tulokas, oliko niin, että ne pitää kääntää .NET Framework 4.6 vasten, eli se voi olla sellainen rajaus tällä hetkellä, että ne vaatii suhteellisen uutta niin kuin mahdollisuutta kääntämiseen, mutta joka tapauksessa mahdollisuus siihen on olemassa ja todella helppo. Siellä on paljon kirjastoja jo mukana. Ja näiden kehittäminen on tosiaan nopeaa, että tässä on demossa yksi esimerkki siitä, että mitä tällaisilla voi muun muassa tehdä, pari sellaista esimerkkiä, mutta ehkä just siitä, kun puhuit näistä mikroservisestä, niin integraatiomaailmassa ei ehkä ole, tämä mikroservises välttämättä tarkoita ihan samaa kuin siellä, mitä se service Fabric klusteri antaa Azuressa päälle, tämä on ehkä nyt sellainen niin kuin paras esimerkki, että me voidaan tehdä tosi pieniä helposti kutsuttavia palikoita, hyödyntää niitä muualla, eli uudelleen käytettävyyttä, pieniä palasia, joiden ketjuttamisella saadaan sit isoja asioita aikaa. Ja API-apsit puhuinkin jo, eli se on se toinen tapa, miten sit voi tehdä vähän monimutkaisempaa logiikkaa, johon esimerkiksi Logicappi ei välttämättä suoraan taivu tai sitten ole olemassa jo. Uudelleen käytettävyys avainsanana, eli älkää tehkö, keksikö pyörää kahdesti. Eli näiden funktioiden avulla se on oikeasti tuolla pilvessä helppo tehdä. Ja se, että näillä funktioilla tämä ei ole rajoitettu tosiaankaan näihin Logicapseihin, vaan se, että jos meillä on vaikka ihan periaatteessa mobiilisovellukset voi lähteä kutsumaan näitä palveluita. Eli ei ole mikään este siinä, että me voidaan tehdä niille lisäpalveluja suoraan näillä funktioilla ilman, että tarvitsisi pohtia sitä skaalautumista. Täällä on aika monimutkaisen näköisiä noita urleja ja tolleen noin, niin mites mä nyt soilusarkkarina, niin en mä halua kauheita läjää urleja, mitä organisaatio tarjoaa, mulla on apuja sieltä sun täältä, että miten mä pysyn kärryillä ensinnäkin, että mitä mulla on tarjolla. Joo, eli tämähän tässä on, niin kun, jos meillä on hajallaan kaikki järjestelmät ympäriinsä, niin vaikka
eri pilvessä, osa järjestelmistä pyörii vaikka Amazonin pilvessä tai jotain Googlen palveluja tai mitä tahansa, niin joo, miten nämä pysyy todellakin. Joo, aikamoinen lista siinä on, että jos nyt miettii, että mulla on tuossa mitä 3-7 eri funktiota, niin jos jokaisella on tuollainen pitkä urli, joka ei edes mahdu tuohon ruutuun, Logicappella omat käynnistysurlit, menee vähän hankalaksi. No sen takia se API-managementti oikeasti siellä kannattaakin olla. Eli kun tämä maailma näyttää todella siltä, että kaikki palvelut hajautuu ympäriinsä, niin ehdottomasti apien hallinnan rooli korostuu koko ajan. Eli hallitaan niitä yhdessä paikassa. Azuressa tämä on tosiaan vain pilvipalveluna tarjottavissa tällä hetkellä, eli se saa helposti käyttöön tällaisen API-managementin ja ylipäänsä se pointti, eli me voidaan minkä tahansa API sinne saman osoitteen alle julkaista, eli yksi osoite, mihin voidaan valtuuttaa pääsyt, hallinnoida kaikkia käyttöoikeuksia. Esimerkkinä vaikka tähän servicebussiin pääsy, se REST-rajapinta, me voidaan sen sijaan, että meillä on joku servicebussin pitkä osoite, niin me voidaankin piilottaa se API-managementin taakse, jolloin se on sen saman kehittäjäportaalin alla se yhteys sinne. Ja tämä on se tärkein asia ehdottomasti. Eli se, kun ne on siellä helposti löydettävissä, keskitetyssä paikassa ne julkaisut apit, niin siellä on developer-portaali, missä on helppo nähdä esimerkkejä. Sinne voidaan laittaa koodikirjastoja ja kaikkea mahdollista, eli uudelleenkäytettävyys. Sitten se on sellainen helppo. Eli apejahan voidaan julkaista, ja vaikka meillä olisi mitä palveluita, jos niitä ei käyttäjät ja kehittäjät löydä talon sisällä tai ulkopuolella, niin ei ne niitä käytä. Ja nyt se pointti on se, että kaikki saa saman katon alle. Toinen tärkeä juttu on se, että voidaan tehdä keskitetty pääsyhallinta. Eli tuon pohjaratkaisu on se, että siellä voidaan sitten valtuuttaa niin kuin API-avaimilla, jotka on käyttäjäkohtaisia, rekisteröitymiskohtaisia, mutta se on esimerkiksi mahdollista tehdä niin, että nämä pohjautuu nämä tilaukset esimerkiksi AD-autentikointiin. Eli tietylle firman sisällä käyttäjäryhmällä on suoraan oikeus käyttää näitä apeja, jonka jälkeen ne poikki tuolta portaalista pääsee näkemään, että joo, meidän API-kin on tämä, ja sitten ruveta tekemään sitä rajapintaa. Käy tilastointi, sieltä saa tarkkaa statistiikkaa ulos, ja sitten tuollainen policy editori on vielä mainittava sieltä, eli siellä voidaan hyvin helposti tehdä sellaisia, että joko yksittäiselle palvelurajapinnalle tai kaikille palveluille. Me voidaan vaikka yhtäkkiä päättää sellainen, että nyt me halutaan kaikkiin meidän palvelukutsuihin ylimääräinen autentikaatiohederi, että jo kaikkien pitää laittaa joku lisäavain kehystietoihin. Me voidaan yhdellä rivillä policy editorissa määritellä, että tästä eteenpäin kaikkien käyttäjien pitää laittaa tuollainen header-tieto kutsuihin, jotta tämä API toimii. Ja, tai sitten me voidaan tehdä tämä sama yksittäiselle APIlle tai yksittäiselle kutsulle. Et sen voi hyvin päättää ja se evaluoi ne kaikki yhteen. Eli siellä voidaan tosi nopeasti tehdä yhteisiä muutoksia esimerkiksi logitukseen liittyen. Niin me voidaan vaikka panna yleissääntö, että logita kaikki pyynnöt vielä tähän meidän erilliseen logipalveluun. Mutta joo, eli meillä on, tätä mä en nyt käy tämän tarkemmin läpi, eli meillä on tosiaan tuo portaali ja näin, ja katsotaan demossa pikaisesti, että mitä se on syönyt sisällä. Mutta ton näköisiä, tuolla on kuvakin, Okollakin oli toi sama, eli tuolta se näyttää se hallintaportaali, eli mistä päästään tekemään asioita, ja sitten siellä voidaan asettaa, tämä on se developer-puoli, eikö ollut? Eli mä tuun läpi niin sitten solutionskehitysarkkarina tähän, että kyllä. Mitä mulla on tarjolla mun tiimille, mun oikeuksilla. Kyllä, sä pääset näkemään sen, että mitä siellä on. Sitten meillä on vielä tämä hajautettu, että kun nämä kaikki on hajallaan kilkkeet, niin miten me pystytään näitä niin kuin lokeja seuraamaan ylipäänsä, että mitä tuolla tapahtuu. Et keskitetty integraatioalustan paras homma on se, että kaikki on yhdessä paikassa nämä logitiedot, mutta nyt jos meillä on miljoona järjestelmää ympäri pilviä ja komponentteja, niin miten voidaan keskittää niitä. Eli tällaiseen ratkaisuun ollaan päädytty. Tämä oli sellainen ideointiriihi yhden kerran Microsoftin kanssa ja todettiin, että miksei voida käyttää tätä Application Insightsia. Alunperinhan se on tehty web-puolen monitorointiin käytännössä, että miten web-järjestelmä on ja kukkuu, mitkä sen vasteajat on. Mutta se on samalla tavalla tosi tuettu eri ympäristöistä. Siihen on helppo kehittää oma restirajapinta väliin. Kaikki voi logittaa sitä dataa sinne palveluun. Sitten tosiaan siis Application Insights, jos joo, se on ehkä se klassisin, on tosiaan se web-käyttöliittymä, mutta koska sen pystyy instrumentoida ihan hyvin sinne server-side-koodiin kyllä ja Javaa,
Node JS. Itse muun muassa olen tehnyt sen Beastalkin sisälle, Beastalkin komponentiksi, että Beastalk pystyy yhdistämään. Käytännössä sillä serverillä vaan pitää olla pääsy internettiin. Kyllä. Jos te haluatte sieltä niin kuin hyvinkin spesifiä performanssia. Esimerkiksi performance counterit on hyvä. Joo. Hyvä, että jos sä haluat tietyllä hetkellä ottaa sieltä performance countereiden tilanteita, miten oli prosessorikuorma hetkellä X, Y, Z, Y ja niin edespäin. Ja sitten sellainen, mikä tuossa Application Insights on kanssa, se on se Application Insights Studio. Se on niin kuin valtavan hieno. Mä en ole sitä itse riittävästi käyttänyt, että uskaltaisin tässä suoraan demota. Mutta siis se on aika tuore juttu, sillä studiolla pystyy analysoimaan näitä valtavia määrin lokeja, koska nythän puhutaan hirveästä määrästä lokeista, siis todella isoista lokeista. Niin siellä on käytännössä vähän niin kuin SQL-kielen tapainen tapa kysellä tätä lokia, tehdä sieltä päätelmiä, tehdä graafeja, jopa julkaista ne sitten dashboardeina vaikka Power BI:hin, jos halutaan asiakkaalle näyttää, että mikä on palvelun niin kuin kyllä terveys tällä hetkellä. Se oli juuri tuo, mitä sieltä tuli. Sieltä tuli se justiinsa. Niin. Eli se todellakin onnistuu näin. Ja se niin kuin integraatio maailmassa, se yksi use case on se, että viedään se tapahtuma ID, että jos se on sellainen, mistä ollaan tosi kiinnostuneita, että missä kaikkea se viesti poimii, niin me voidaan tonne ampua joka järjestelmässä, että mä sain tämän aineiston tällä ID:llä ja nyt mä välitin sen eteenpäin ja meille tulee täydellinen logi siitä. Mä tuossa demossa yritän vielä pikaisesti näyttää. Tuossa ihan vielä Team Servicestä, eli Visual Studio Team Servicestä, millä nyt niinku koodia hallitaan ja viedään bildejä, releasejä niinku ympäristöihin, muun muassa näihin integraatioapplikaatioihin, niin siellä on nyt tullut just uutena asiana se, että sä pystyt sieltä sen bildin aikana liipasemaan tällaisen Application Insights-tapahtuman. Eli ikään kuin sinne logille tulee se hetki, koska ikään kuin uusi sovellus lähti pörisemään ekan kerran siellä tuotannossa tai missä ympäristössä, mitä halutaankin monitoroida nyt tämän Application Insightsin kautta. Saadaan ikään kuin se ajan hetki yksi sieltä kanssa. Ja sitten tosiaan se, mikä tässä on ollut myös keskusteluissa muutamassa hommassa, on ollut se, että mitä jos tätä käytettäisikin tällaisen Beastalkin BAM, eli Business Application Monitorin niin kuin korvaajana. Eli nyt kun pilvessä menee dataa, niin me voidaan täältä ihan hyvin ampua sinne Application Insightsiin bisnesdataakin. Eli esimerkiksi tilausrivien määrää ja summaa. Sinne voi custom datakenttiä ampua, ja sen jälkeen, kun tämä toimii tämä automaattinen eksportti, niin se data valuu jo sitä kautta, niin kuin logien kautta voidaan Power BI:hin valuttaa sitä, eli ihan korvaa niin kuin täydellisesti, ja tämän käyttö on tosi helppoa. Eli se on valmis SDK, valmiit rajat. Ja tosiaan, kun tuohon yhdistää sit sen, että käyttöliittymässä tutkitaan sitä, että miten se käyttäjä käyttäytyy siellä käyttöliittymässä, ja miten ne sitten taustalla ne palvelut on tullut siihen mukaan, eli saadaan tehtyä analyysiä, että miten sitä sovellusta käytetään, mihin meidän kannattaa seuraavaksi laittaa paukkoja sovelluskehityksessä, jotta sitä myyntiä tulee lisää. Jees, me ollaan luultavasti aikataulusta vähän jäljessä, niin katsotaan vähän tuota demopuolta sellainen pikaisesti. Eli nyt on tarkoitus käydä nopeasti noita palveluita vähän läpi. Mä luulen, että skipataan vähän osioita, mutta otetaan ne oleellisimmat pointit sieltä. Eli se servicebussi, se on vähän sellainen tylsä demottava aihe, mutta pikaisesti näytän, mitä siellä on tehty. Nyt en tosiaankaan tsekannut tätä mun resoluutiota näköjään alkuun, mutta yritetään pärjätä. Eli tuolla on nyt pari jonoa. Mutta se, mikä tässä on nyt se pihvi, mistä silloin puhuit, eli miten se reitetysasia, eli jos sovellus ei halukaan, missä Beastalk oli hyvä, eli sovelluksen ei tarvitse asettaa mitään kehystietoja, niin tässä on nyt hyvä esimerkki siitä, että miten tällainen kuvio voidaan tehdä. Eli meillä on jono, johon mä tuun tuppaamaan sanomia sisään, ja mulla on tuolla pieni ohjelma, joka lähettää niitä, ja sitten funktio, joka ottaa ne vastaan, ja sen jälkeen se välittää ne tällaiselle topikille, jossa on pari tuollaista niin kuin eri tilausta, jotka ottaa kaikki viestit vastaan. Tämä on nyt teknisin näkymä, mitä demossa tulee olemaan, eli tuollaisen sääntö, joka on aina tosi. Ja sitten mulla on sääntö, jossa sanotaan, että missä tuolle country-parametri on fi, ja sitten SE. Sitten se luo myös norjalaisia sanomia, jotka nyt menee vain arkistoon, ei tehdä niille mitään. Ja mapaan tuolta tuon yhden applikaation käyntiin, joka äkkiä lähettää sinne pari sanomaa. Jaha. Nähdään, että siellä on jonossa, voidaan käydä vähän vilkaisemassa, mitä siellä on. Eli nyt sinne lähtee sanomajono lähti 9 sanomaa, ja nyt niiden ei pitäisi vielä lähteä täältä yhtään mihinkään. Eli refreshinä. Jaha, oliko mulla sitten kuitenkin? Joo, siellä.
Okei. Mulla oli se funktio päällä. Eli tarkoitus oli näyttää, että ne ei mene automaattisesti eteenpäin vielä tässä vaiheessa. Olin näköjään mennyt sitten starttaamaan sen funktio aamulla vielä. Mutta katsotaan, jos me ehditään nähdä sitä logia täällä, kun tämä oli se content GUE. No ei tietenkään. Otetaan uusiksi. Lähetetään muutama sanoma lisää. Niin meillä on tosiaan funktio, joka tekee sen, että se ottaa sanoman. Se on määritelty, että kun sanomajono tuohon content routingiin tulee data, niin se tulkitsee sen objektin ja sen jälkeen ottaa sieltä ton country-parametrin ja nostaa sen sinne sanoman kehystiedolle. Mä voin tosta pistää nyt ton vielä pois päältä. Eli sä oot nyt yhdistänyt funkkarin tähän? Funkkarin tähän sanomajonoon. Pannaan se nyt vielä hetkeksi pois päältä ja mä laitan niitä aineistoja muutama uudestaan, että pystyy ihan pikaisesti katsomaan. Eli nyt ne pitäisi jäädä sinne ensimmäiseen jonoon. Queues. Tämä on yleensä se konepeli. Nyt siellä näkyy sanomia ja nyt me voidaan käydä pikaisesti vilkaisemassa. Eli käydään katsomassa, mitä siellä on. Eli tuolla on sanomia, ton näköisinä ne on. Tuossa on country.fi. Täällä nähdään, että meillä ei ole tässä mitään olemassa vielä tässä vaiheessa näitä propertyjä. Noiden labeli on tuollainen kuin JSON test data. Eli siellä on nyt 9 sanomaa odottamassa. Sitten kun se funktio isketään käyntiin, niin mä käyn tuosta eka vielä refreshaamassa sen login, että se näkyy. Tämä näyttö olisi pitänyt kyllä katsoa. Tämä oli vähän moka. Vaikeuttaa elämää, mutta kytketään se sitten päälle. Ja nyt kaiken järjen mukaan siellä ehti tapahtua jo aika paljon asiaa. Eli se käynnistyi ja otti ne prosessointiin ne viestit. Ja seuraavana... Niin sitten... tässä on joku testerikin, eikö se ollut? Joo, kyllä. Noin funktio on samanlainen testeri kuin tuossa API managementissäkin. Elikkä nyt jos me käydään katsomassa, niin tämä jono on tyhjä. Ja nyt noihin subscriptioneihin on mennyt dataa. Eli nyt on kaikki viestit 18, Suomeen menossa 5, Ruotsiin menossa 8. Ja jos tuolta pikaisesti vilastaan sekin, että mitä se funktio niille viesteille nyt teki, niin nyt se on nostanut tonne. Originaalinen labeli oli toi, mutta se on vaihtanut siihen, että se on content promoted viesti, ja sitten se on ton maan asettanut sinne parametriksi. Eli tämän se teki. Se nosti nyt reitetyn, jolloin kun nämä on nostettu tuonne esiin, niitä voidaan käyttää reitetyksessä nyt jatkossa eteenpäin. Mitäs tuommoisen funktion ja kytkennän tekeminen kokeneelta kaverilta tarkoittaa toi funktio, ajallisesti suunnilleen? Toi kytkentä tuohon servicebussiin on sillä lailla, että sä kliksutat sen funktion päälle ja sanot, että ota template, joka käyttää sanomajonoa triggerinä, annat sanomajonon nimen ja yhteystiedot. Se on siinä. Sitten se koodinpätkän tekeminen, mikä tekee tuollaisen JSON-kyselyn, paljon jos tuossa nyt oli koodia, parikymmentä riviä. Sitten siihen piti tehdä kutsu, että lähetä se tuonne toiseen sanomajonoon. Tosin siihenkin löytyy koko ajan parempi, eli se pystyy niitä outputteja lähettämään vähän niin kuin automaattisesti, eli ei tarvitse edes sitä kytkentää tehdä välttämättä itse, että sen voi vaan ja pistää eteenpäin valmista templateja käyttäen. Eli nopeutuu koko ajan. Sitten mitä näillä funktioilla pystyy muuta tekemään, eli meillä oli nyt tuossa oli tällainen arkistointifunktio. Tämä on puolestaan ajastettu tällä hetkellä, eli mä pystyn määrittämään tuolla, se on nyt pois päältä, mutta täällä on tällaisia My Timer, joka on nyt laitettu, että ajan minuutin välein itsesi, kun se kytketään päälle. Ja tämä puolestaan on palikka, joka taas ottaa sieltä jonosta kamaa ja kirjoittaa ne tuonne blob storageen. Tässäkin mä tein itse asiassa turhaa työtä, tähän olisi löytynyt valmis palikka, joka tekee tämän kirjoittamisen. Blob storage. Joo, niin, eli se Azuren tallennuspaikka. Eli blob storage on Azure storage, siellä voi tallentaa tiedostoja tai sitten näitä niin sanottuja blobeja, eli failit menee niihin. Varmaan yksi ihan kustannustehokkain on säilytyspaikka, mitä Azuresta voit löytää. Ja onko se jono jo tyhjentynyt, joko se minuutti siinä pamahti? Eli ei vielä. Ajetaan se käsin, niin ei tarvitse odotella. Ei tarvitse odotella sitä minuuttia.
Nyt siellä ilmeisesti tuli arkistointitapahtumia. Ja nyt jos käydään vilasemassa vielä, niin se storage on... joo, refresha taas tuosta näkymä eka. Eli se funktio loi meille kansion, mihin se on nyt tehnyt niitä. Eli me voidaan arkistointia esimerkiksi hoitaa tuollaisessa sanomajonossa tällaisella funktiolla. Ja miten näitä sitten voidaan hyödyntää tätä, että tuo tieto siirretään vaikka Ruotsiin, Suomeen, niin LogicUp on siitä sitten ihan loistava esimerkki. Eli me voidaan arkistointi voitaisiin tehdä myös näillä LogicUpilla. Pannaan se vaan tuonne pörisemään, että se näytä nopeasti, millainen tuollainen sanomajonoon liittyvä LogicUp on. Eli kun viesti saadaan tähän jonoon, tähän tilaukseen, 3 minuutin välein käydään tutkimassa, tässä on vähän turhaakin kamaa, mikä tekee mulle sitä logitusta sinne Application Insightsiin, niin luodaan blobi. Ja homma menee sillä eteenpäin. Mutta mä voisin ihan nopeasti näyttää sellaiset, kuinka helppoa tällaisen LogicUpin tekeminen tiettyihin tilanteisiin on. Tässä on ihan vastaava, mikä tekee sit siirron edelleen sinne Blob Storageen nämä Suomen datat. Sitten mä voin näyttää tuosta ihan nopeasti, mitä se Ruotsin syöminen on. Me voidaan lokeja vilata ihan hetken päästä, kun ne on ajanut itsensä. Niin mutta Ruotsin esimerkki on nyt sellainen, että se siirretään tälle, eli edelleen se sama juttu. Kun viesti tulee, haetaan se sieltä, käsitellään, sitten se taas treissaa, kutsuu funktiota, joka luo meille tiedoston nimeksi SE ja sitten se viestin kehystiedolla oleva ID ja luo meille failin mun OneDrivelle. Ja onko se ajo pyörähtänyt jo? 11. Ei. No, ajetaan tämäkin käsin, niin ei tarvitse sitä 3 minuuttia odottaa. Nyt siellä näkyy ajoissa running, ja sitten näkee, että se pyörittää niitä rinnakkain heti niin paljon kuin tarpeen on, eli se käynnistää sitten kaikki kerralla. Ja se, mikä tässä on hienoa, niin se tallettaa automaattisesti tällaiset kohtuullisen tarkat logit, eli mitä tapahtui, siitä näkee tämän hyvin visuaalisesti, pääsee katsomaan. Näitä voi klikata auki ja saa jo näkymään, että mitäs dataa siellä liikkui, ja täältä voi käydä vielä tarkemmin katsomassa tuloksia, paljon meni suoritusaikaa milläkin komponentilla, eli logitus on tosi hyvä sinänsä jo täälläkin. Ja sitten ihan se pika esimerkki, mä tein tyhjän LogicUp, tosta blank LogicUp, näin se periaatteessa alkaisi kun tehdään. Eli sitten me voidaan tehdä tällainen niin sanottu triggeri, eli mikä käynnistää tämän operaation, haetaan dataa. Sitten mulla on tuossa se URL, eli tämä hakee nyt dataa tuolta Digitrafficin Open Data-paikasta. Noin. Ei tarvita sen ihmeempää. Tuossa on taas tuo vaikka, että pannaan nyt, että haku tapahtuu 10 minuutin välein. Sitten uusi steppi, tallennetaan se data jonnekin. Joo, kannattaa ottaa vähän, eli create blob. Siellä on nyt se tietää jo valmiina täällä, kun mä oon käyttänyt aikaisemmin, että täällä on tämä yhteys, miten voi, että tästä voisi luoda nyt, jos halutaan jonkun toisen käyttäjän tilille siirtää se aineisto. Niin mutta nyt se käyttää jo valmiiksi sitä meikäläisen. Se löytää sieltä mun kansiot, traffic data ja me voitaisiin laittaa se tuosta kiinteällä nimellä, mutta jotain yksinkertaisia juttuja voi tehdä jo valmiina täällä LogicUp-editorissakin, eli sillä on sellainen kuvauskieli, jolla voi esimerkiksi tällaisia timestampeja luoda itsekin. Ei tarvitse kutsua mitään funktiota. Ja sitten me voidaan vaan sanoa, että se ensimmäisen triggerin, mitä sieltä tuli, niin se tallennetaan tuonne blobiin. Save. Se on tallennettu. Ja sitten mitäs se on disable-tilassa vielä? No nyt. No se on itse asiassa suorittikin jo heti tallennuksen jälkeen itsensä. Ja Storage Explorerilla voidaan käydä katsomassa, että Traffic Data-kansioon oli ilmestynyt aikaleimalla
eli 0716 UTC-aikana niin faili. Eli sieltä me saatiin se tiedosto, mikä nyt oli tämänhetkinen livenä oleva liikennetilanne näkyviin. Eli näin helppo periaatteessa on lähteä tekemään jotain datahakua. Yhtä hyvin blobin sijaan tuon voisi lähettää sitten eteenpäin jollakin toiselle Azuren palvelulle suoraan analysoitavaksi jne. Ja käytännössä Azuren palvelut on pitkälti niin, että restikutsulla lähetetään eli HTTP-adapterille eteenpäin. Eli homma toimii tosi jouhevasti. Sitten mä en nyt rupea näitä demoja sit sen ihmeen. Se API managementti kannattaa nopeasti katsoa, että mitä se on syönyt sisäänsä. Eli se periaatteessa portaali näyttää tämä hallintapala, eli siellä on kaksi palaa, publisher portal ja developer portal. Ja täältä julkaisijapuolelta, niin me voidaan tosiaan julkaista niitä appeja. Mä haluan näyttää sen, että kun tuollainen API-appsi on tehty, niin miten helppoa se on tuoda tänne keskitettyyn hallintaan sen jälkeen. Eli mulla on tollainen palvelu olemassa. Herätellään se sieltä henkiin. Noin. Sitten siellä on tuollainen kuvaus. Ne automaattisesti tulee tuollainen kuvaus, jos tekee Visual Studiolla, niin Swagger-nimityksellä oleva kuvausdokumentti siitä apista. Ja kun sellainen on olemassa, niin sitten me voidaan sanoa täällä API managementissa import API from URL Swagger. Tai voitaisiin tuoda se omalta koneelta. Tehdään uusi API, calc, https. Sitten me voidaan liittää se suoraan, että se on vapaasti käytettävä rajapinta, ei tarvitse rekisteröitymistä. Tallennetaan. Ja nyt se loi meille tuollaisen APIn, jossa voidaan ruveta kirjoittamaan niin kuin ohjeita. Voitaisiin ruveta dokumentoimaan tänne, että mitä nämä eri operaatiot on. Eli tänne sä kuvaat sinne sovelluskehittäjälle se, että kuinka ja miksi tätä kyllä kannattaa käydä. Ja tänne voisi tehdä siis sitten toki vielä parempia ohjeita ja sinne portaaliin voi saada sellaisen kunnon dokumentaatio aikaa. Täältä voidaan käyttää näitä autentikaatioasioita käydä säätämässä. Tarjoukset on APIn yli kanssa, managed APIn yli kanssa sen Swaggerin. Swagger-käyttöliittymä. Ei. Okay. Sitä ei tarjota erikseen. Eli se on käytännössä sisäiselle kehittäjälle, kun sitä API kehittää. Joo. Tokihan se on sellainen, että sä voit julkaista sen siellä koodikirjastossa, jos sä haluat, mutta se rajapinta voi muuttua tässä välissä. Mä voin vilauttaa kohta sitä Swaggeria sitten, kun mä näytän noita omia demoja. Niin. Mutta nyt kun se oli tuonne tehty, niin sen jälkeen tuo developer-portaalissa meillä on APIs ja nyt se demokalkki ilmestyy sinne, ja nyt jos me otetaan sieltä sitten tällainen, että values add, try it, yhteenlasku, se mun kommentti oli tuolla, niin nyt me voidaan ajaa täältä send, ja saadaan tulos 9 ulos. No joo, eli näin nopeasti tällainen simppeli API oli kuitenkin se oleellinen, oli se nopeus, millä se hajallaan oleva palvelu saadaan tänne tuotua. Yhtä lailla me oltaisiin voitu kopioida se urli, mikä oli tuolla siellä alun perin siellä funktiossa, mutta siinä funktiossa se ei tule suoraan tällaista kuvausta siihen, eli sitten se joutuu vähän jumppaamaan käsin, mutta ne saa tämän saman katon alle erittäin tehokkaasti. Tuossa on yksi sellainen esimerkki vielä, eli meillä on yksi tällainen SAP-rajapinta, demo olemassa, missä se on vähän monimutkaisempi. Mikä niistä on Pilot ERP-demo? Mä en nyt tuolla on tuollainen. Eli meillä on sellainen demo, missä tosiaan voi SAPista kysellä dataa ja hakea vaikka tietoa, mutta se edellyttää sitten sellaista tiettyä tiettyä kutsua, eli nyt se hakee kaikki Lapin kullat käytännössä sieltä järjestelmästä. Joo. Tämä on nyt vähän turhan nämä näytöt isona, mutta tuommoinen rajapinta, mihin pitää posti-metodilla lähettää, eli meidän pitää lähettää kuitenkin sitä dataa ja tuollaisella aika monimutkaisella rakenteella. Niin nyt tämän API-managementin kautta on mahdollista tehdä tämä sama rajapinta käyttäjille huomattavasti helpommin lähestyttäväksi. Eli API ja sitten tuolla on tuo Product Search.
Eli nyt me ollaankin määritelty yllättäen, että meillä on itse asiassa developer-puolella sen näkee vielä helpommin, eli minkä näköinen se on. Product search ja tosta sitten try it, ja se kertoo meille nyt yhtäkkiä, että name, anna nimi. No, pannaan se sama lapin siihen ja portaalissa näkyy, että se onkin nyt tollanen urli, mitä me lähdetään kutsua tässä palvelussa tällä käyttäjällä. Ja saimmeko juuri aikaan demoefektin? Ei, kyllä se sama vastaus sieltä tuli. Ja se, mitä se siellä julkaisupuolella on hoidettu, on, tämä kuvastaa sitten tätä niin kuin, policy-editorin voimaa. Eli tämä pikaisesti näytettynä vielä, niin full screen, eli product search ja full screeninä. Eli käytännössä ne tuolla käydään, otetaan se parametri talteen ja tuossa me kirjoitetaan ja käännetään, että me ei tehdäkään gettiä, me tehdään posti sinne palveluun, mikä on taustalla määritetty ja muodostetaan siitä alkuperäisestä kyselystä se sanoma täällä. Eli yksinkertaistetaan käyttäjille sitä, miten ne pääsee tekemään tätä, ettei niiden tarvitse jotain monimutkaisia datarakenteita siellä palvelussa tehdä. Eli tämä on se yksi hyvin oleellinen pointti kanssa näissä. Itsestäni vaan sen verran nopeasti. Mä toimin Microsoftille tällaisena partner-sellerinä, ja mitä se tarkoittaa Bilotin ja minun kannalta, niin on se, että kun Microsoft saa pyyntöjä asiakkailta, että kuinka me hoidetaan meillä sovelluskehitystä ja kuinka me saadaan haltuun esimerkiksi useamman toimittajan ympäristö ja toimittajat mukaan hallitusti meidän omaan sovelluskehitykseen, niin tyypillisesti mulle tulee sitten soitto. Eli mä oon ikään kuin se toinen myyntikävijä, tuun teknisesti näyttää, mitä asioita tehdään ja tehdään asiakkaan kanssa jonkinnäköinen suunnitelma siitä, mikä se käyttöönotto olisi. Plus samalla tietenkin kerron, että mitä tämä tulee maksaa ja annetaan niin kuin ennustetta siitä. Tuossa tuommoinen, jos olette Twitterissä, niin kannattaa ehkä, jos haluatte seurata DevOps-asioita, varsinkin näin niin kuin Suomen näkökulmasta, niin mä tuonne yritän aina postaa kaikkea sellaista. Se on aika lailla Microsoft-tyyppistä se viestintä siellä. Eli on, yritän olla tällainen jonkinasteinen majakka tälle tiedolle. Ja kun otsikossa puhutaan, niin mitä se DevOps on? Sillä on tyypillisesti tosi paljon erilaisia näkökulmia. Esimerkiksi IT Pro näkökulmasta ja sekä sieltä vastuussa niistä releaseistä ja mitä sinne tuotantoon menee, niin he näkevät sen yleensä sillä lailla, että se on jotain, että jotain on ketterästi tehtävissä, automatisoitu. Tehdään mahdollisimman pieniä tuotantoottoja. Ei odoteta sellaista puolta vuotta ja sitten rysäytetä kerralla mahdottomasti toiminnallisuuksia, joista niin kuin ikään kuin se testausvelka on kasvanut ja jännittää julkaisut enemmän. Eli jos me saadaan se sykli, niin kuin Microsoft itse tekee VSTS:n kanssa, eli tämän Teams-servisen kanssa, 3 viikon syklit ja pallon ympäri. Ne menee hallitusti ympäristöstä toiseen ja monitoroi koko ajan, mitä siellä tapahtuu. Mistä tullaan siihen, että joku haluaa nähdä sen sitten testauksena, automaattisena testauksena, testauksen yleensäkin systemaattisena hallintana. Ja toisaalta se monitorointi, että se olisi, tuossa puhuttiin esimerkiksi Application Insightsista, niin että se olisi enemmän tai vähemmän automaattista ja että me saadaan sitä dataa jonnekin, mistä me voidaan analysoida, miten se sovellus toimii myös tuotannossa. Sitten ehkä projektipäällikön ja itse asiassa kaikkien näkökulma pitäisi olla se, että DevOps on tietyllä tapaa kulttuuritalon sisällä. Eli miten me saadaan kehitystiimit, stakeholderit, business ja operations puoli, eli käytännössä yleensä se IT-osasto, keskustelemaan ja näkemään läpinäkyvästi, mitä ne tekee keskenänsä. Ei siten, että sinne tulee niitä siiloja, että kehittäjät teki varsinkin jos se on toimittaja se kehittäjä, toimittaja puuhasi omassa hiekkalaatikossaan jotain, sitten ne ilmoitti, että nyt on valmista, ja siinä vaiheessa IT-operaatiot rupeaa miettimään, että miten tämä nyt vietäisiin tuotantoon, ja onko tämä validi vai ei, ja testaus on siinä välissä sitten tuomarina. Eli näiden kaikkien pitäisi pystyä nähdä toistensa tekeminen.
Se on ehkä mun mielestä sellainen olennaisin. Kaikki nämä muut on työkaluasioita, mutta se kulttuurin rakentaminen talon sisällä, sitä ei tietysti työkalulla pysty rakentamaan, mutta työkalut voi auttaa siihen. Toisaalta DevOps ja yleensä sovelluskehityksen elinkaareen liittyy neljä ehkä sellaista isoa aluetta, että siellä on käytännössä stakeholderit, eli tehdä business tyypillisesti, tai stakeholderit, jos on ihan kuluttajia, niin on suunnittelussa mukana siitä, että miten sitä tuotetta tehdään, mitä siinä seuraavaksi pitäisi tapahtua, eli ovat hyvin vahvasti mukana tuon vaatimusmäärittelyn ja backlogien kanssa. Sitten siellä on tyypillisesti jonkinnäköinen kehityssykli, missä on yleensä kehittäjät ja testaajat, usein sama porukka tekee, mutta jos vaan mahdollista, niin testaus tietysti pitäisi olla täysin itsenäinen toiminto. Sitten siellä pitäisi olla sitä automaatiota siihen, että kun jotain uutta on syntynyt kehitystiimiltä, niin kun se viedään versiohallintaan, niin siitä jotain automaattisesti rupeaa tapahtumaan. Eli se käännetään se sovellus, tehdään asennuspaketti ja viedään tuotantoon hallitusti. Ja mieluummin täysin automatisoidusti, ettei tule niitä virheitä, mitä se käyttäjä tai IT-ihminen saattaa tehdä, koska hän ei välttämättä ollut siinä tiimissä mukana, joka kehitti. Eli ei välttämättä ymmärrä, miten se sovellus toimii. No sitten tietysti se on se tuotannon sykli, eli siellä viedään tuotantoa asioita ja toisaalta monitoroidaan koko ajan, miten se elää ja kukkuu se sovellus siellä. Ja pyritään sitten myöskin kerätä sellaista dataa, mikä on hyödyksi tuolla suunnittelupuolella sitten taas. Eli että miten sitä sovellusta on käytetty. Että ei pelkästään sitä performanssia mietitä, vaan sitä, että miten on sovellusta käytetty. Kannattaako sieltä esimerkiksi jotain toimintoja dropata, koska niitä ei käytetä. Eli kaikki turha pois, tehdään sovellusta yksinkertaisia ja parannetaan niitä asioita, mitä jo nyt käytetään. No, toi kuva aina muuttuu paljon monimutkaisemmaksi, mitä enemmän applikaatioita, mitä enemmän tiimejä on, mitä enemmän on niitä bisnespäättäjiä. Niin miten näitä kaikkia asioita voi pystyä hallita sitten noin niin kuin organisaation mielessä. Niin Microsoft tarjoaa siihen tällaisen Visual Studio Team Services-palvelun. Tämä sama on on-premise, jos ikään kuin on jostain syystä krapula tuolla se pilvipalvelun käyttöönotossa, niin sama tuote löytyy on-premise, eli se on se vanha kunnon Team Foundation server. Se mikä siinä on hyvä muistaa nyt, että kun Microsoft on muuttunut tässä pari vuotta, mä oon itse silleen seurannut ja ihmetellyt, kun on ollut buildissa, että siellä esitellään Linuxia ja Javaan, jees ja niin edespäin. Et se on ihan erilaiset tuulet siellä tällä hetkellä. Niin Team Services ja TFS uusimmat versiot on rakennettu siten, että ei missään nimessä kannata ajatella, että se on Microsoft-ekosysteemiä varten. Se toki on paras siihen, mutta kaikki open source-tuotteet tai suurin osa, mä itse en uskalla antaa tätä lupasta, Microsoftin product-päälliköt ja nämä, jotka kiertää tuolla maailmaa, niin kyllä ne lupaa, että se on kyllä käyttöön kuin käyttöön sopiva. Tässä yksi iso osa on se, että tuonne on tullut mukaan Git-versiohallinta. Git-versiohallintahan on käytännössä se, mitä tuolta kun yliopistosta uudet kaverit valmistuu, niin ei ne ole kuullutkaan mistään Team Foundation version controlista. Eli kaikki ne puuhaa Gitin kanssa nykyään. Ja melkein kaikki sovelluskehitysympäristöt ja editorit, niin ne tukee jollain tapaa Gittiä. Muun muassa Microsoft on tähän julkaissut ilmaisen työkalu sellaisen kuin Visual Studio Code. Puhutaan enemmän ehkä editorista kuin varsinaista niin kuin sovelluskehitysympäristöstä, mutta erittäin hyvä esimerkiksi modernissa web-kehityksessä, JavaScriptin ja HTML5 tekemisessä. Mä käyttöönotosta nyt paljon enempää puhu tänään, mutta olennaisinta on tuossa tietää, että tämän niin kuin alkuun pääsy kustannuksiltaan 0 €. Eli tällä ei ole mitään sille, että sä otat käyttöön sen, niin sillä ei ole mitään kustannusta. Sitä voi siis kuka tahansa heti mennä kokeilemaan, jos vaan omistaa vaikka Microsoft-accountin, ihan vaikka Hotmailin. Niin tällaisella pystyy rekisteröillä Team Servicen. Enterprise siirtyy sitten käyttämään Team Servicen ja tietysti Azure AD:n kautta ja niin edespäin. Mutta Microsoft-accountilla siis pääsitte jo tekemään sen ensimmäisen itse kokeilun, Hello World VSTS. Sitten siellä sen mukana siis tulee 5 ilmaislisenssiä. Ja
näillä ilmaislisenssillä pärjää ihan hyvin sovelluskehityksessä. Eli esimerkiksi tällainen startuppi voi tehdä ihan hyvin tällä hommia. 5 kaveri tekee hommia projektia varten, ne pystyy käyttämään tätä näin. Sitten toinen iso juttu, kaikki ne sun bisneskäyttäjät, ei ne halua siellä koodia nähdä, mutta he haluaa nähdä sen, että mitä on backlogilla täällä hetkellä, mitä bugeja on. Ne voi raportoida bugeja sinne. Ne haluaa nähdä, että missä vaiheessa joku sovelluskehitys menee tiimillä. Niin nämä toiminnot on ihan riittävät sinne. Eli siellä on niin kuin rajoitettu kirjoitusoikeus myöskin tuolla stakeholderilla. Sitten huomiota kanssa, että jos te otatte sen niin kuin yrityksessä isommista haltuun ja teillä on useita toimittajia ja mietitte, että joutuuko näistä nyt kaikista toimittajista maksaa, että he pääsevät yleensä teidän ympäristöön ja lähettää lähekoodit ja ajaa tiimejä siellä, niin jos toimittaja on Microsoft-ekosysteemissä, niin kuin esimerkiksi Bilot on, meillä on paljon Microsoft-kehittäjiä, niin heillä on tällainen niin sanottu MSDN subscription, tai siis itse asiassa nykyään Visual Studio subscription. Tällaiset käyttäjät pääsevät teidän ympäristöön ilmaiseksi. Ja sen lisäksi, että he saa koodaa, niin he saa myös suunnitella teille testejä. Eli se on niin kuin lisätoiminto käytännössä. Ilmaiseksi pääsee sisään. Sitten voi kuukausittain, ei tarvitse ottaa mitään vuosilisenssiä, vaan kuukausittain maksaa sen verran kuin tarvitsee. Jos projekti tarvitsee yhtäkkiä lisää porukkaa, niin sitä lisenssejä voidaan ostaa ja ne voidaan skaalata takaisin alas projektin jälkeen. Tuossa on, eilen katsottiin viimeksi, se oli näköjään tullut taas edullisemmaksi. Mä olisin puhunut ihan höpö ja onneksi mä niin kuin kävin vilkaisemassa. Tämä taas kuvaa sitä, että ei pelkästään tuote toiminnallisuudelta ja muuta, mutta se on tyypillisesti tullut koko ajan pikkasen halvemmaksi. Mä luulen, että tämä on sellainen, kun Microsoft näkee Team Servicen tällaisena ikään kuin sisäänheittotuotteena Microsoftin ekosysteemiin. Tai sitten jos asiakkaalla on jo se ekosysteemi ainakin osittain olemassa, niin tämä tukee sitten sitä, että sinne pystytään kehittämään helpommin. Sellainen muuten, mä tuossa omassa esityksessä unohdettiin katsoa ne mun hintakalvot, eli ne löytyy sitten sieltä esitysmateriaalista, mitä noissa Azure-palveluissa esimerkiksi hintoja on. Hyvä. No ehkä niin, sitten taas on hyvä mainita, että Azuresta löytyy tällainen. Jos laittaa vaikka Googleen, että Azure Team Services Pricing, niin se tyypillisesti menee heti sinne Azuren sille sivulle, missä se kerrotaan, mitä tämä tuote maksaa. Sen lisäksi siellä on linkki sitten tällaiseen osoitteeseen, jossa löytyy tällainen Azuren Pricing kalkulaattori. Ja siellä pystyy hyvin helposti näyttämään, että mulla olisi nyt 300 käyttäjää, tässä tulee olemaan todennäköisesti vuoden aikana. Ja itse asiassa VSTSn kanssa ei paljon muuta tarvitse kertoakaan. No joo, että meillä on build loadi vaikka 1000 minuutin verran aina kuukaudessa. Niin se laskee teille siitä hinnan. Enterprise Agreement asiakkaat, niin he tyypillisesti saavat vielä edullisemmin sen kuin ikään kuin kuluttaja. Eli sellainen kannattaa Microsoftin kanssa neuvotella se Enterprise Agreementti, ja tyypillisesti isommilla taloilla onkin jo valmiina. Eli mun on tarkoitus tänään demota teille paljon release-toimintoja, build-toimintoja, niiden automatisointia. Ja kuinka ne Azureen vie Azure API-appeja, ja kuinka ne vie Azureen web-appeja ja näiden yhteistyötä. Kun tää oli nyt pilvestä ajattava bildi, niin tähän VSTS on täysin mahdollista kytkeä myös privaatti build-agentti. Eli privaatilla build-agentilla tarkoitan sitä, että minulla on jossain tällä hetkellä, nyt tuossa mun omalla läppärillä pyörii VSTS-agentti, joka kykenee palvella nyt tuota Team Servicen build-pyyntöjä, release-pyyntöjä. Eli kun koodari lähettää koodimuutoksen VSTS:ään, niin täältä mun tämä agentti herää henkiin, kääntää sen koodin ja huutelee takaisin Team Serviceen, että mulla on nyt jotain, mitä sä voit asentaa. Skenaario olisi ollut tämä, eli että meillä on 2 tiimiä, ja tässä on nyt tarkoitus vähän nopeasti näyttää se, että miten nämä tiimit näkee toistensa työtä. On se, että Esa on tuon API-app-tiimin vetäjä tai koodari, ja minä olen sitten taas tuon web-app-tiimin koodari, ja sellaista, että heillä on unit-testausta, automatisoitu unit-testausta. Esa voi tuossa näyttää ihan mitään unit-testauksen perusteet, unit-testaus sen verran, että sitten jos hyvät unit-testaukset tekee, eli käytännössä teidän server-side-koodia testaatte automaattisesti, just tyypillisesti apissa tämä on paras mahdollinen, koska api on yleensä simppeli testata, eli siinä bildin aikana käskytetään sitä testiä,
pyytämään apilta vastauksia, ja kun me annetaan parametrit sisään, me tiedetään, että mikä se vastaus pitäisi olla tällä palvelulla. Jos se on jotain muuta, niin tulee virhe toteutuksessa. Lähinnä meillä on tossa, että meillä ei ole unit-testi. Tässä oli sellainen skenaari, että ei ollut unit-testiä koodimuutokselle, ja se koodimuutos pääsi lipsahtaa tästä syystä tuotantoon asti. Ja koska se oli looginen virhe, ja tämä toinen porukka on tehnyt, minun porukkani on tehnyt sellaisen mukaan, että meillä on laitettu myöskään testipläniin mitään testiä tätä varten. Että kukaan ei käynyt kliksuttelemaan sitä meidän käyttöliittymää sillä tasolla, että oltaisiin nähty, että se ongelma tapahtuu. Niin tämä pääsi tuotantoon asti. Ja tästä tämä niin skenaario alkaa. Eli siellä on tosiaan vähennyslaskussa jäänyt koodi yhteenlasku copy-pastein takia, ja sitten niin sanotusti unohdettu nyt se unit-testi sieltä pois, jolloin tämä on täysin. Ja tässä on muuten nyt se Swagger-käyttöliittymä. Ja meillä on tuossa nytten, eli tämä Swagger on WebAPI-apin tämmöinen ikään kuin testeri, mikä saa generoitua automaattisesti. Ja ajatuksella, että meillä on täällä siis, herätellä se vielä sitten. Meillä on yhteenlasku. Saadaan tulokseksi 6, kyllä. Ok, hyvä. Sitten meillä on vähennyslasku A-B. Mut hetkinen, siellä on nyt sitten jotain ongelmaa. Ja mulla on täällä tää käyttöliittymä. Kokeillaan täällä näin. Niin. Puttuu sub-nappi. Katsotaan eka, että add toimii siellä. Joo. Hyvä. Mulla on nyt toi sama versio, mikä sinne tuotantoon meni, eli se ongelmallinen versio. Ja siellä on se sub-toiminto tarjolla. Ja kuten huomaa, niin oho, siellä on jotain feilua kyllä ihan varmasti. Sitä selvittää, että onko tämä nyt käyttöliittymän ongelma vai onko se kutsuttavan palvelun ongelma. Tässä olisi ollut mahdollista, että me lähetetään tästä bugiraportti suoraan TFS:ään. Team Serviceen. Eli täällä pystyy ottaa kuvakaappauksia, voi äänittää sen koko sessio vaikka webcastiksi ja antaa sitä annotaatiota vaikka, että ei ole oikein. Ja sitten julkaista tämä suoraan tonne tiimille. Eli käytännössä se tekee tällaisen action login mulle ja tiimi näkee sen sitten. Katsotaan sitten, että eli nyt kun tämä tuli jo tuotannosta tämä ongelma, niin tässä on tämä tyypillinen tiimin Kanban boardi. Eli tiimi on määritellyt itsellensä työnkulun, miten he toimii. Ja tiimi lähtenyt, eli toi bugi tuli asiakkaalta, joka vaikka olisi meidän joku pääkäyttäjä bisneksessä. Hän on käynyt tekemässä tällaista, tuohon klikkasin. Ja tällaista tapahtuu ja näin edespäin. No, tiimi lähtee tsekkaamaan, että mistä tämä saattaisi johtua. Tämä asiakas oli sen verran, kun se oli product owner, se tiesi myöskin, että mihin user story tämä liittyy. Eli mihinkä vaatimukseen tämä aikanaan liittyy. Ja se oli toi kalkuleittorin sovelluksen toimintojen lisäykset. Mennään katsoa sitä speksiä. No ei se kovin kummonen se speksikään ollut. Mutta tuolla on speksi. Ja sitten täällä myöskin näkyy, että millä tämä nyt testattaisiin. Ja hetkinen, täällä ei esimerkiksi nyt ole muistettu sitä subi testata ollenkaan. Eli katsotaanpas sitä backlogia uudestaan. Eli mitä esimerkiksi WebApp-tiimi tässä voisi tehdä? Se on täällä merkannut, että kaikkihan meni ok. Että täällä on kaikki testit mennyt ok. Niin he nyt voisi heti lähtökohtaisesti laittaa sinne, että no, test sub calculation
Tänne saa hyvin yksityiskohtaisesti ne stepit, mitä testataan, mitä tapahtuu, saada vaikka kuvankaappauksen, mitä verrataan siihen oman testitulokseen. Mutta mä en nyt niitä lähde hakkaamaan tuohon sisään. Onko nyt closing words? Jep. Pyytäkää mut käymään. Mä tuun näyttää tän paljon tarkemmin, eli sen verran vaan, että täällä, se mikä toi Team Servicen iso lupaus on, on se, että tämä kaikki toiminnallisuus, mitä tyypillisesti muissa sovelluksissa ja muissa platformeissa on ripoteltu moneen eri sovellukseen, joka heti siilouttaa sitä tekemistä, niin tämä kaikki löytyy tästä samasta ympäristöstä. Täältä löytyy tiimin niin kuin kotisivu, mitä he haluaa jo raportoida ja julkaista muille. Sen verran pakko näyttää. Ja sitten versiohallinta tulee asiakkaan omaan haltuun, ei sille, että se on toimittajalla, he toimittaa sieltä jotain paketteja vaan. Vaan asiakas näkee ihan rivi riviltä, että mitä siellä on muutettu viimeisen bugin korjauksen takia. Ja nyt kun mä esimerkiksi lisäsin tuon yhden testin, niin nyt me oltaisiin täältä heti nähty, että ei tämä ollut valmis julkaisuun. Ja täällä oli kaikki vihreänä äsken, mutta nyt siellä on yksi ajamattoma oleva testi. Sitten täällä on näitä mun aamuisia ongelmia, että mä nyt en voinut kauheasti demoa kaikkea loppuun asti. Mutta me saadaan nähdään, niin kuin mikä versio missäkin ympäristössä on tällä hetkellä menossa. Voidaan uudelleen tuoda niitä ympäristöihin takaisin. Ja tosiaan kaikki tämä automatisointi, testien automatisointi, ESA tekee unit-testausta. Me voidaan ajaa ne siellä buildissä. Ne ei olisi mennyt edes sieltä läpi. API ei olisi ikinä mennyt tuonne väärin. Tosiaan, sori, aika loppuu kesken. Pyytäkää mut juttelemaan tästä, mä näytän tarkemmin ja tehdään siitä demosta sitten teille niin kuin oman näköinen, että te näette, että onko siitä teille hyötyä ympäristönä. Kiitoksia. Hyvä. Yhteenvetona ehkä tästä, tai asioita, joita me haluttiin tänään niin kuin teille kertoa, on se, että tosiaan me tunnistetaan itsekin integraatiotoimijana, että integraatiotekeminen on usein pullonkaula hankkeessa. Me halutaan muuttaa sitä, että toivottavasti asiakkaat hyväksyy sen, että se tuo mukanaan sitten uutta teknologiaa, joka pitää opetella, hankkia ja implementoida. No sitten ajatus oli tässä kertoa, että kun puhutaan integraatiokyvykkyyksestä Microsoft-maailmassa, niin meillä on erittäin vahva usko siihen, että Microsoft on se voittava hevonen täällä, vaikka moni muu pitää paljon enemmän siitä meteliä. Johtuu usein siitä, että ei ole muita tuotteita kuin se integraatio, riittää fokusta. Microsoftilla on valtava määrä yleistä pilveä, paassipilveä, infrastruktuuripilveä ja siellä integraatiokyvykkyydet on yksi osa-alue. Eli me ei nähdä nyt siinä oikeastaan pointtia, miksi otettaisiin vaikka integraatiokäyttöön joku dedikoitu pilvi, kun kuitenkin, jos me halutaan tehdä vaikka IoT-skenaarioita, datavisualisointia, viedä tietovarastoa pilveen, säilössä ja informaatiota, niin täältä ei mitään puutu. Ja se pointti on se, että se muutosvauhti on nopea ja me pysytään hädintuskin mukana ja me tiedetään, että asiakaskunnassa tästä on jo vähän niin kuin puutteellinen käsitys sitten ollut monessa paikassa. No, ton hyppään kokonaan yli, mutta ehkä sellainen, miten tämä integraatio tekeminen tulevaisuudessa muuttuu, niin meidän käsitys on se, ja oikeastaan demoistakin toivottavasti se nähdään, että varsinaisen hands-on tekemisen osuus kutistuu valtavasti. Ja tässä ennen kaikkea puhutaan nyt siitä, että kuka osaa hanskata sitä integraatiokokonaisuutta, miten se governance rakennetaan esimerkiksi API-maailman suhteen, niin asiakkaita pitäisi ehkä pyytää ohjaamaan nyt miettimään niin kuin tuntihinnan sijasta kokonaisinvestointia. Eli tämä vaatii enemmän senioriteettia ja enemmän näkemystä, miten välineitä käytetään. Ja sitten kokonaiskustannus integraatiomaailman suhteen pitää olla pienempi. Näitä teillä on lupa odottaa ja vaatii. Ja tosiaan kutsutaan teidät kaikki pokkailemaan. Nämä on todella nopeita tehdä. Niin kuin pienikin tämmöinen vähän vaativampi asia, joka askarruttaa, että aiemmin on tuntunut, että on liian jäykkää. Niin haastakaa meitä, heittäkää meille palloa. Ja sitten lopuksi niin asiakkaalle monelle on jäänyt sellainen kuva, että jotenkin Microsoftia ei enää integraatiomaailma kiinnosta, ja se varsinkin tämä on-premise BizTalk-maailma, että mitä sille oikeasti tapahtuu. Niin ollaan käyty ihan tuolta tuotetiimiltä länsirannikolta Amerikasta kysymässä ja katsomassa, niin se on erittäin uskottava, erittäin vakuuttava, vahva se story siellä, mitä on-premisessa tapahtuu,
Mutta se integraatio maailman Microsoftilla on tosiaan on-premisen ja pilvin yhdistelmään. Tehdään hybridiä, tehdään cloudia, mutta älkää ainakaan omasta talous viekö sellaista viestiä, että uskaltaako luottaa. Uskaltaa, me ollaan käyty se katsomassa kysymys. No, miten me sitten voidaan ja halutaan auttaa? On erityyppisiä tilanteita asiakkaalla, eri lähtökohtia, mikä next step sopii kellekin. Meillä eri ratkaisualueella, erityisesti integraatioissa, niin halutaan antaa asiakkaalle nopeasti eväitä siihen, että minkä tyyppinen etenemistapa heidän tilanteeseensa sopii. Ja orientaatiopäivä workshop on meillä yksi hyvin yleisesti käytetty konsepti, eli uhratkaa oma aikaanne puolisen päivää, me uhrataan päivä, tullaan jonkinnäköisen karkean ratkaisuehdotuksen kanssa ulos siitä päivästä. Tai sitten, jos teillä on jo rakennettu paljon integraatiomaailmaa, halutaan auditoida nykytilaa, arvioida se, että mitä nämä uudet kyvykkyydet siellä voisi tuoda, niin tehdään audittia tai tämmöistä enemmän pre-study-työtä. Tai sitten ne rohkeimmat, jotka haluaa saada nopeasti näkyvää tulosta ja mennä sitten sen kanssa developeritiimille tai bisnekselle näyttämään, että käytettiin 2 päivää tähän aikaa ja tehtiin muuten aika lailla AI-tyyppistä ratkaisua, että kiinnostaako teitä, niin se on oikein hyvä starttikulma myös. Et miettikää, mikä teille sopii parhaiten. Pilot itsessään auttaa mielellään noissa, mutta sen lisäksi tietysti niin integraatio maailmaan, kun rakennetaan, niin se vaatii tietysti tämmöistä elinkaariajattelua myös. Me tuetaan asiakkaita kaikissa niissä vaiheissa, eli toivottavasti tässä nyt päästään mahdollisimman monen kanssa sitten näitä jumppaamaan.